pari siskoakin. Tässä koitetaan laittaa noita Koiviston Henkon läpi ja pikkasen käytäntöä tällä spontaanisti torstai-ehtoilla, että eipä tässä nyt oikein tällainen häävinpääkä tekemistä ole, niin eipä tässä voi pistettää vähäksi, joka pelaa korttia. Korttia ja pitääpä laittaa propagandat taas tuohon. Propagandat tulille, että kansa ymmärtää tulla linjoille. Linjoille, jota taas tuosta vielä. Tuosta vielä tämä Twitter toiseksi laitteeksi. Tuosta. Ja kato, tässä on sellainen nyt alla, että tuli tuossa lauantaina. Lauantaina koitin myös tätä, että noista Henkan tarinoista olisi saanut ihan jäämään käteenkin jotain, mutta sitten kun sitä koitin toteuttaa sitä playbookia, koska niin kuin sanoisin, että niin kuin suuri ero siinä tuossa pre-floppeilissa, että se on varmaan nyt niin kuin Henkalla paremmin tikissä kuin itsellä ainakin niin kuin perustelut oli aika jykevät. Jykevät ainakin niin kuin verrattuna näin yours trulyin, niin siinä on varmaan niin kuin aika paljon tekemistä ja sitten mun mielestä se kuulosti vähän reippaalta vaikka niin kuin Big Blindin puolustaminen tyyliin, mutta katsotaan mitä tästä tulee. Mä tuossa lauantaina koitin kopasta pelasin siinä muutaman tunnin ja montutin varmaan 500 pyöreästi, ettei se nyt vielä ihan niin kuin mennyt täysin lapaan se homma, että ei käynyt kyllä oikein korttikaan, mutta siitä huolimatta mä niin kuin muutaman kerran pelaan tulee off-stream ja on todennut, että melkein pelaan aina kyllä niin kuin paremmin tässä striimissä. Siinä on joku tällainen kuin aggressiivisuusjuttu, että aggressiivisuus on paremmin tikissä, kun tässä näin juttelee ja oikeasti niin kuin keskittyy hyvin tähän pelaamiseen, eikä niin kuin tee 7 asiaa samaan aikaan ja vaan niin kuin naputtele siinä paria pöytää sivussa. Tuossa chatissa, että hommas kulaa. Niin, mutta ei tässä. Tää on nyt varmaan niinku sanoisin, että aika niinku deep tai ainakin niinku semi-deep korttijakso, että tässä nyt ei varmaan ihan kauheasti ole paskan jauhantaa, mutta toisaalta nousee puikoissa, niin kyllä tässä nyt aina vähän skeinaa tulee. Ja mitäs täällä tää äänipuoli, onko lyönnissä? Tässä ollaan taas tällä pikkumikillä liikenteessä ja vahvennukset on vähän pienemmät mitä tuolla isommalla mikillä, mutta varmaan niin kuin luulisi olevan silkkaa kyllä. Ei tää tuttuja varmaan pöydässä, niin kuin Nikeistä päätellen. Mestari näyttää finskiltä ja oho. Trumpikin tullut peleillä. On näköjään pressana jo. Se on, sanoisin, että vähän jopa aikaansa edellä tää hiski. No, tää on näköjään limppa ja veli täällä tää barsa, eli se ei voi olla kovin häävi. Kovin häävi, jos tää maksaa, niin mekin joudutaan maksaa vaikka. Pitäköhän näilläkin maksaa? Aika paskaton, mutta siis aika close. Kipataan nyt vielä ja flopataan nutsit ja itketään, kun mennään nukkumaan. No eipä ne ole nyt ihan kuolemattomat nutikat kuitenkaan ollut. Juu.
Joo, eipä tässä kato. Joo, Jutta, siis toi HJK Göteborg kiinnostaa kyllä. Göteborg oli mennyt justiinsa 0-1 johtoon. Se oli vähän heikko. Heikko, mutta se ei oikein niinku, taitaa tulla tyyli ISTV:stä, mutta se on ainoita sporttikanavia, mitä nousulta ei löydy. Taas siellä on vähän ehkä liberaali buttonmaksu, mutta koitetaan tehdä itsestämme buttonilla. No en mä tiedä, ehkä jopa kylkeilyä, että olisi ollut. Kylkeen lyönti olisi ollut siinä paikallaan, mutta joo, siis sääli, että Göteborg tuli siinä nollaan yhteen, mutta siis ei se nyt pitäisi olla, kuin tämän näköjään antaa potin ainakin toivottavasti. Olisi pienemmälläkin lyönnillä varmaan pärjännyt tuohon, mutta niin kuin siinä on, no sehän kävi kyllä. Tuohon pitää kyllä lyödä nyt ihan tosissaan. Koska toi osuu vihulaisen lappuihin aika hyvin varmaan. Siinä on kuitenkin HJK tarvitsisi väistää vielä se toinen vierasmaali, että toinen on 0-1, hän käy ihan hyvin. Se oli vähän nihkeä. Ei oikein maistu kyllä valuttaminen, vaikka joo, eipä valutella. Tähän täällä voisi olla. Sillä on varmaan tyyliin niin kuin rattaat ja yläkortit. Tai nappi kiinni ja yläkortteja tai ylipari ja päistä auki tyyli. Ai se floppas rattaat, turnusrattaat ja pitäisiköhän sen tehdä tuossa turnilla päätös, että meneekö se vai ei. No se varmaan tekisi ainakin, että koska jos se check reissaa kaiket tuohon, ja mulla on vaikka, sanotaan niin kuin rattaat ja valtinveto me joudun ottaa. Mun mielestä vihulla on tuossa vähän sellainen käsi, että se on joko check fold tai check push. Tai sitten otella check all in. Joo, näin täällä on katso kylänmies, kaiken näköiset kylänmiehet täälläkin liikkeellä ja sieltä katso heti suoraan keskelle ottaa. Paskat on kongit, mutta makset. Tohonhan haluttaisiin kyllä vähän vihulaistakin mukaan. Sen verran hyvät on. Morjesta vaan, purtsi. Aita siellä on oikein mäyrää ja kaiken näköistä muhoja aivan yössä siellä. Käy niin kuin kuuluu ollakin. Oli aika liberaali kylmä maksu tuolta paratonilta, että ja silloin näköjään rahakin vielä, mikä on hyvä. Hyvä meille. Tätä voi tsekottaa. Joo, kyllä tuolla roskalla pitäisi melkein ajaa kylkeen, jos niitä pelaa. Se on ihan totta. Tähän pitää vähän suojella tätä läsyä. Läsyjä tuohon oli kyllä aika bullin lyönti, mutta tuohon varmaan kuuluu kyllä lyödäkin. Tuon verran. Ei ole ainakaan vielä mitään niin kuin olympialaisbetsejä tulilla. Tulilla ainoastaan sellainen hassutteluhomma, että missä veikataan kaiken näköistä mitalimääriä ja suomalaisten sijoituksia ja kaiken näköisiä tuollaisia. Sellainen niin kuin, käytännön niin kuin työpaikkaveikkaus. Sellaisen slipin meinasin täyttää tuossa jo jossain vaiheessa. Hello, Canada. Look at this goof, yeah.
Mutta siis joo, en jos nyt niinku ylipäätään tuo olympialaiset touhu, niin ei nyt ihan kauheasti koveta, että ei ole oikein sellaista niinku inspiraatiota tohon, mutta täytyy tuossa ihmetellä, ehkä jossain vaiheessa pieni inspiraatio tulee. No, löi, mä olisin halunnut ajaa pampuilla tuohon kylkeen, mutta tuossa vaiheessa ei kyllä pystynyt. Ai, ihanat tuplasuudet. Mikäs minilyönti kylkeen toi on? Vähän niinku, ja tää ottaa taas kylmänä tuo paratoni. Jos olisi vähän parempi hanska, niin louhisin lisää kylkeen. No joo, ollaan aika hyvässä spotissa tässä näin, että päästään katselemaan, mitä nämä veljet tekee tuossa. No niin. Joo, ei tarvita nyt kuitenkaan lähteä tuohon sätkiin. Sätki, jos olisi ollut valtin veto, niin tuohon olisi voinut vaikka ajaa läpällä allekin. Mutta tuli vähän nästi, tai niin kuin sinänsä nästi floppi, että vaikka tässä nyt niin kuin menisi kalkut keskeen, niin ei voi olla niin kuin hirveän tyytyväinen. Otetaan tuollainen 999 Dressmanilta. Pikkasen niin kuin alennusta. Alennusta ja niin kuin tuollaisen suomalainen voi sanoa aina välillä vähän hivauttaa kylkeenkin, mutta ihan niin kuin paskoillakin. No tuohon sitten joudutaan varmaan lyömään, koska sitten on vähän ikävät nämä stack sizeit, mutta ellei sillä naulaa, niin eihän se voi ottaa. Ja jos menee, niin sitten menee. Mutta siis stack sizeit oli vähän ikävät, että jos olisi ollut, koska ei tuossa nyt ihan niinku itteensä viitti laittaa sinänsä poikkikaan noista, vaikka nyt niinku Riverillä autti aika rivakasti, jos tuota tulee suora vastaan, mutta stäkki olisi saanut silleen niin kuin pari kymää vähemmän pottiin nähden, niin se olisi auttanut vähän asiaa. Dead boy. Tiedä, olisiko tällaisella pitänyt jopa ajaa kylkeen välillä taas. Tämä tsekkasi silloin edellisellä kertaa aika hyvät meille se, tai se, semihyvät ne, niin ne rattat. Rattat, mikä oli kyllä siihen, niin siihen turniin asti mun mielestä siltä ihan oikein pelattu. Oikein pelattu, mutta kasi olisi kiinni. Riittäisiköhän se koppaamaan, jos se olisi lyönyt, mutta ei se välttämättä olisi riittänyt sinne. Tunsalle, koska Esko on tulossa striimiin. No katsotaan, koska se Esko sieltä pääsee Tampereen suuntaan. Katsotaan nyt, ei ole mitään niin kuin, ei ole mitään deittejä setattu, että katsotaan, se on kuitenkin nyt kotiutunut maailmalta, että se on nyt niin kuin sinänsä. Mä ajattelin, että Sporde-tason silmäpussit. Itse asiassa justiinsa heräsin päikkäreiltä tuosta. Tuossa puoli tuntia. Aikaa katsotaan. Kyllä pikkasen on Sporde-t. No en mä tiedä. Kyllä tässä nyt niinku kuitenkin. Ehkä semisporde. Tässä on kyllä niinku kaikki. Tässä on ihan kaikki räpit. Räpit ja värivedot. Tuohon hivautetaan reippaasti ja paraton, eli lyödään turnilap ulos, eiks niin? Se olisi voinut tulla vielä tuohon turnille ja sitten blankolla, kun oltaisiin lyöty. Se lähti pois. Se oli kiva pelikaveri. Sen kanssa olisi voinut pelata kauemminkin. Mutta kyllä tässä niinku selkeästi heti ollaan palattu normaaliin päivänjärjestykseen, kun se tämä buy-in päällä heti tähän kärkeen. Tämä näköjään lyö tästä positiosta
positiosta taas kylkeen. Se löi edelliselläkin kerralla, mutta se painosi ihan vaan minit. Sekä tarvitaan tähän standardi olisi tietenkin mennä. Paljon snow stack size. No joo, tehdään vähemmän virheitä, kun hyökätään saman tien. Käytännön sama käsi. Joo. Se painaa tollasilla tuosta positiosta kylkeen, että tämä saattaa johtaa laittiin 4 bettaamiseen tämä homma. Ja sanoisin, että jopa aika rivakalla aikataululla, jos vanhat merkit yhtään paikkansa pitää. Katsotaan tuolta, mutta ei kun väärät vehkeet. Oho, no se hyökkää ruudusta läpi heti, kun avaa tuon sairasta. Toista opille, niin ei tuu parsseja. Kolme, kolme, kolme. Aika monella turnilla voidaan jatkaa ja varsinkin naulalla. Ja siihen lyörää. Ja riverillä lyörään kanssa. Vähän riippuen turnin kiinninottonopeudesta, mutta riverillä kyllä louhasta. Paitsi jos saadaan pata kiinni, niin päästään tsekkaamaan, mikä on tietenkin optimaalinen, ettei tässä... Oho! Siellä on... No okei, oli siellä 8. Mä jo katsoin, että oli optimistiset 10 pelkästään siinä. Morjesta, morjesta. Aamulla aamuset sinne. Ei tässä mitään. Ihan smoothia vielä, että katsotaan nyt, että tässä nyt paistit tulee aika narussa niin kuin kuuluukin. Että katsotaan, että kauanko ne tottelee. Toisloppi käy. En itse asiassa ihan tiedä, onko Esko menossa Rioon. Kyllä se varmaan on, jos vanhat merkit paikkansa pitää. Kyllähän se tuppaa tuossa kulkee. Tuppaa kulkee, mutta en ole kyllä ihan bänkki varma, että onko se lähdössä. Pohjanappi. Kaksi takaovea. Se nyt sen verran on aina. Noin koha. Joku liberaalimpi voisi ehkä ottaa kiinnikin, mutta no se nyt on. Joo, no en mä siis luule, että nyt niinku tänään tää nousen favela voi olla vähän anteeksi antavampi kuin sen ensin paikan päällä oleva viritys, että tämä on niin rikollisia näköjään täälläkin, mutta varmaan kyllä huumeita vähemmän, ehkä. Joo, kyllä mä näkisin, että voi olla kyllä huumeita vähemmän, kun ei ole enää mitään vihreitäkään nurkissa, niin. No. Joo, ei tuo olympiahomma, niin ei se nyt niinku ihan kauheasti ole silleen niinku oikeasti kiinnostavia lajeja. Lajeja kyllä tulilla. Että nyt niinku tiedä, tuohon melkein tekisi mieli laittaa välillä vähän kylkeä, ettei tässä nyt olla ihan joutomiehenä tässä buttonilla. No nyt on niin paskat, että painetaan kerran tsekkiä. Tsekkiä tuohon, että kyllä nämä tenitsi yleensä on vähän aika kestänyt nämä striimit, mutta katsotaan nyt, ei tässä nyt varmaan niin kuin poikki mennä ainakaan toivottavasti, että siis varmaan joku verran tänne tuppaa heilumaan, mutta
siellä olisi ollut kyllä pamppu korkea vauhti, että olisi tullut kyllä vihulta koppi tuohon. Toi lähti tuota, taisi postata blindit ihan niinku sokkona, niin tästä kannattaa toi positio kyllä ottaa. Paskat on, mutta eiks kaverillakin oo? Varsinkin nyt. Tuohon kun laittaa ton verran, niin ellei kongia, niin eiks toinen piisaa? Jos ton ottaa kiinni, niin sitten on kyllä vaikea löydä riveriä. Varsinkin kun saa vielä jotain showdown-valueja ton ysin tohon, niin... Niin. Apple Foreverille, niin en mä nyt tiedä, että siis todella toi... Mun mielestä niinku post-floppinahan tää nyt on ihan ollut kelvollista. Kelvollista, että lähinnä niinku se siitä, niin siitä Henkan tarinoista, niin se pre-floppi. Pre-floppi touhu, niin siinä oli paljon niinku sinänsä uusia juttuja. Uusia juttuja, esimerkiksi just niinku käsien arvo, että et mä en, käsien arvo niinku tässä omahassa on aika niinku suhteellista, että se ei ole niinku yhtä selkeä mitä vaikka niinku Texasissa, että mä luulen, että mä häviäisin kyllä jonkun verran niinku, jos mä pelaisin sillä esimerkiksi niinku niin löysästi big blindista kiinni ottamalla stiilejä, että mä en ole välttämättä riittävän hyvä post-floppipelaaja ilman positioa. Positiossa tietenkin on aina puoli helppoa, mutta sitten ilman on aina vähän hankalampaa. Nyt tosta 5-5 toho. Aika paskoilla joutuu ottaa kiittässä. Tässä on pelkkiä haija. No toinen on semi-hyvä osuma. Tuolla lyödään. Toi tripettos, niin ei nyt niinku ihan ton... Toi ei pitäisi nyt ihan niinku sen rangeen osua, ellei ole joku rimpula siellä. Jopa tuli ihan... Taisi luovuttaa saman tien. 14-5-5. Nelonen olisi vähän ikävä, kakkonen olisi kiva. Koska kakkosella saisi varmaan vieläkin action. Olisi painut check racen siihen. Noin. Nyt on kyllä bankin paikka. Bankin paikka, koska siis se, että tuohon otetaan check race, niin se on niinku hyvin usein valtinveto, mielellään niin kuin yliparilla. Tässä olisi niin kuin sellainenkin laini nyt optiona, että ottaa tämän kiinni ja kippaa värikorttiin. Mä taidan tehdä itse asiassa sen. Se ei ainakaan hirveän iso virhe. Tai ainakaan pitäisi olla. Joo, tehdään niin. Tää kiinni ja jos tulee ristiä, niin sitten mennään pakkaan. Käy ja sitten mennään. Näytäpä se ristiveto sieltä, noin. Ja väistö. Tuliko riveriä ollenkaan? Tuli riveriä nousen laariin niin kuin pitikin. Se oli nouselta oikein teit hommat. Nelonen olisi ollut kyllä kinkki. Nelonen, jos olisi tullut, niin sille ei olisi pystynyt kyllä enää
enää kolmosparilla ottaa, että niin kuin neloseen ja tuota risteihin tuossa. Tuossa oli kippihommat tulossa. Aamulla Beagle, niin siksihän se on kato mukavampaa, että on aina enemmän autteja. Aina enemmän autteja, että kun painetaan perässä kalkut keskelle, niin on aina hivenen enemmän voittokortteja pakassa. Tuostahan toi, sanoisin, että on se puolittain toi floppi, olisi voinut lyödä vähän vähemmänkin kyllä. No en mä tiedä, toi ehkä sen verran, mitä nyt tyyli blokkereilla painaisi tohon. Kuitenkin redraws parempaan tossa kanssa. Toikin käy. Riveri jos parittaa, niin se on vähän ikävä. Sitten joudutaan kippaan. Perse. Siellä on varmaan setti hommat tai sitten Sacred Straight jompi kumpi. Toisaalta jos me... Siihen se painaa sitten ja ei ole kyllä... Ei ole nousella palaa tohon. Nyt on tappio käsi tässä. Paitsi jos se on kääntänyt jonkun bluffiksi, mutta jos on, niin onneksi olkoon. Ei pysty. Mikä riveri? Mikä riveri, mutta vähän välillä ne pitää kyllä antaa. Maksaminen olisi ollut, mutta siis jos olisi tsekannut tuon riverin, niin sitten olisi jopa vähän kyllä kiinnostanut antaa lisää actionia, että olisi varmaan painannut se ja toivonut, että saan Sacred Straightiltä maksun. Mutta siis aika close kyllä. Ahmetti painaa. Tota vähän haettiinkin, jos vähän niin kuin huonommalla vedolla tohon syöksähtäisi. No siellä on kyppi kiinni, että no on tuonne... Okei, rattaat. Katoin jo, että oli aika optimistinen, mutta aika standardi. Taisi osua. Osuva, mutta tässä on näköjään taas internet. Internet tai softa on vähän lol. Naula kii. Tuolta paino. Tuolta paino, mitäköhän tää kuuluisi pelata. On jonkun verran takaoven vetojakin toho. Tuo olisi potilinen pyöreästi, jos toho hivauttaisi kylkeen. Jos se ottaa kiinni, niin eihän tässä nyt hirveän usein edellä olla. Edellä olla, mutta otetaan taas bänkki tohon. Bänkki tohon ja kumpi haluaisi pienempi virhe, maksaa vai lyödä? Varmaan lyöminenhän usein on pienempi virhe. Sitten napsutellaan varmaan takaovia tohon, jos silloin toi naula kanssa kiinni. No joo, eikö se nyt tuu? Mä sais kyllä kipata. Kippi ois hyvä. Koska jos ottaa kiinni, niin sitten sen tietää, että silloin joko sitten räppi tai... Sai parempi naula ja parempi naula näköjään taitaa olla. No joo. Takaoviahan on pronttu taas tohon. Nyt en näe taas näitä, että mitä sieltä tulee, kun tää lagaa tää homma.
Hanurista. Mut näköjään meni kalkut ainakin vihulaiselle. Vihulaiselle, mutta en mä tiedä, pitääkö toi. Kyllä toi varmaan pitää pelaa noin. Turnilla ne menis varmaan sinne kuitenkin. Oh well. Paljonhan tossa mahtaa olla pinnat. Pari takaa valttia kuitenkin siihen ja. En mä tiedä, saisiko joku saisi ehkä otettua jopa kongit ja päistä auki veto, kongit gutari kiinni toho, jos tätä haistelee, että mä työnnän tuolla noin tuolla räpillä tuohon kylkeen, mikä voisi tietenkin olla ihan täysin viable sekin. Yhdäs täältä nyt välillä vähän lisää löylyä. Mut joo, ei se nyt niinku tollaseen spottiin nyt varmaan niinku lyöminen on pienempi virhe kuin kun mikään muu homma. Tois painaa kylkeä, mä saattaa jopa ottaa. No, se on floatin paikka, ehkä. Joo, se löi tohon kylkeen. Vähän luulee, ettei sillä ole mitään, mutta jos se saa turnilta jotain, niin sit voidaan olla ongelmissa. Mutta ei se kyllä saanut turnilta mitään, että kauan noin pitää sitten, jos se tsekkaa to turnin, niin sitten ollaan varkaassa riverillä se tässä on niinku takana, että. Paitsi jos osutaan jopa seiskojen valutus tähän. Mut siis, tää olisi ollut niinku alunperinkin pläni tähän. Tähän näin, että ilman positio floatti, eli maksetaan sillä, että kaverilla ei ole yhtään mitään, niin kuin ei ollutkaan. Tuossa on se ongelma, että jos se saa turnilta vedot, eli vaikka niin kuin päästä auki, tai siis tuon räpiä ja suoran vetoa tuohon, niin se saattaa sitten sen, niin se turninkin siitä louhia vielä, ja kun itsellä on ihan paskat, niin ei siinä ole oikein muuta kuin sitten munakädessä. Heiko toh, vähän vielä huono spotti. Toi on takana, tää saattaa tuuppaa vielä siihen, niin nyt tehdään kilttikippi toho. Rontti, ei todellakaan nää Barcelona EPT:ssä. No kuule, ne on kalliita reissuja, eikä köyhillä ole rahaa. Kyllä se on. No, se on vähän No, EPT:n bainit menee kyllä niin kuin hivenen, varsinkin silloin kun tuo ROI on joku niin kuin -89 nousella, niin se ei välttämättä ole oikein sellainen niin kuin plus EV-hommaa. Olisi ehkä pitänyt kyllä lyödä, mutta oh well. Se kiinni siitä ja lyöntiä siinä. Kyllä nyt niinku pöydät vähän tuntuu siltä, että nämä nyt on niinku puoli ok kundeja tässä, että ei ole mitään niinku valtavaa valuea. No. Hyvillä päästään maksaa. 9 kiittoa, shippaa potin tohon. Meillä on, nyt taas auttaisi, jos tietäisi otseista jotain, että mitenkä hyvillä näillä mahtaa olla niinku tässä tuohon snadi. Silloin kun on näitä takaovia näin paljon tuo kärkinappi kiinni, että niinku mitä hyvissä näillä on
yli pari vastaan, niin ne mitähän me tarvitsisit yli jonkun 40 pinnaa tuohon. About, niin, mutta en mä tiedä, olisi se nyt niinku gamble enemmän kuin varmaan mikään muu. Joo, ei tässä tsiki, kato. Ihan leppo saa kortin naputtelua tuossa. Tässä näin torstain ehto. Mitäs muuten sen ei se HJK Göteborg, paljon se peli on? Onko vielä 0-1? Tai itse asiassa mennä varmaan katsoa tuolla toi. Itse asiassa joo. Katsotaan paljon löydetäänkö tuolta. Kato, kun tässä kuulemma kortti on mennyt nykyään niin hienoksi, että pystyy käydä ihan niin kuin käydä itse hakemassa rakebackit tuolta backofficesta. Ei ollut takavuosina sellaista, että kerran kuussa tuli ja sitten varoittiin taas seuraava kuukausi, että koska tulee kalkkuja tilille. Mut niinku tällainen floppi on sellainen, minkä mä niinku mielellään donkkaisin millä tahansa, ja varsinkin kun on jotain, että niinku se että Henkka ei donkannut mitään, niin sitä mä en oikein hyväksynyt. Että se ei niinku, se ei oikein sovi noissa playbookiin. Mä vähän tykkään donkkailla mitä hyvänsä. Mut sitten kun tollanen niinku hyvä rouva tulee tuolta, niin haluan kyllä niinku ottaa ihan pelkä check callin, koska en halua, että mä niinku painan potin tohon ja kaveri potittaa kärkirattaalla kylkeen, niin check calli olisi ollut tossa laini, ja sit toi tossa nyt niinku toi oma tuli ihan instana toi lyönti. Mitäs helvettiä. Toi oma kymppi on tossa, vähän blokkailee, mutta niinku, jos sillä olisi jotkut paskemmat rattaat, mitä itsellä on, niin olisi nyt miettinyt vähän aikaa. Sillä on jonkunnäköinen suora etät sit. Joo. Sokeri juurikkaalle, että nousu lopettaa tässä. No se lopettaa kun lopettaa, että en tiedä yhtään, katsotaan. Tässä on varmaan joku kohta tunnin verran mennyt tai jotain, en tiedä paljonko tämä biologinen kello ei oikein tikitä, että Bloforeverille, että paljonkohan siinä mahtoi olla otsit. Siis niin kuin spekuloikin tossa, että se olisi ollut ehkä niin kuin sellainen gamble paikka. Lähdetään meneen tosta, kun toi meni shortiksi. Koska se saattoi kyllä hyvin ollakin, että sen ensin 942, kuitenkin siinä oli ihan kaikki takaovet. Mun mielestä niin kuin maksu on siinä ihan hirveä peli. Ihan hirveä, että se on joko kaikki keskelle tai sitten kippi. Koska siis sitten niin kuin taas turnilla voidaan tehdä reippaita virheitä. Paitsi tietenkin, jos osataan pelata, mutta se on aina questionable. Joo, varmaan tuuppaaminen olisi ollut ok siinä, mutta se, no, otsit, että paljonko se on, siis niin kuin se, mikä se on relevantti on, että paljonko on yli paria vastaan pinnat. Tässä mä painelen täällä näitä nappuloita taas. Tuolta siitti, kun tuolla on kanssa. Trampi on taas vasemmalla. Highplace laitan kuulostaa ruottalaiselta. Ahmedi on defaulttina lol. Ah.
Joo, hyvä chiki, että maistuu. En nyt tiedä, onko tämä nyt niin asiakana aina, mutta ainakin suu käy. Suu käy ja koitetaan olla häviämättä kovin paljon. No ja joskus varmaan tulee nousutkin. Ja eikä siis sinänsä, että kyllähän tämä nyt on ihan ok mennyt. Että varsi olisi voinut olla mittavampikin tuon tauon jälkeen, mitä tuossa piti. Paskat on. No joo. 2,5 tuohon kasin pottiin, niin voisikohan tuolla nyt set mainata sen, niin se käytännön set mainata tuolla rovilla. Kyllä se eikä voisi. Voisi, mutta katsoo vaan, ettei ylipelaile liikaa. Mikä nyt ei ole kyllä hirveä ongelma ikinä ollut. Joo, ilmeisesti se on edelleen 0-1 sen klubin peli, kun ei ole mitään isompaa huutoa tossa, niin se on hyvä niin. Ehtoitte korpisoturille ja mitäpä korpeen kuuluu? Onko muita sotureita paikalla vai ootko ihan niinku keskenäs pellolla? Tai korpi? Eikö se ole mettä eikä peltoa? Kai se on. Paskaton toi kolmonen ei ole tosiaan oikein hyvä. Seiska olisi ollut sillä lailla, että niinku se olisi piisannut. Mutta Mut. Näillä not quite. Niin, kato. Käydäs tuossa ihmettelee. Itse asiassa hei, otetaanpa tolle kädelle auki. Olettaa, että mä saisin käyttää sitä Pro Poker Toolsia. Poker Tools, ei se varmaan se ole. Pro Poker Tools siihen. Online Equity Calculator, sellainen se oli. Tästä tohon Omaha High. Pöytä oli tyyliin 9D4H2C. Ja sitten vihulla AAXX. Meneekö se tolla? Kyllä se varmaan menee. Ja itellä sitten tyyliin 9S. Eiku hetkinen pamppu S. T8D, eiku TD, 9D, 6S tyyliin. Jotain tollasta se oli. Olisiko jopa 7 ollut. Katsotaan mitä. Joo, täällä on enemmänkin Diamond Yseen näköjään liikkeellä, niin tulee sanomista. Sitten toi sitten SX ja toi DX tosta noin. Pelataankin välillä. Räppi, blankko. Semi blankko, mutta sillä pitäisi kyllä niinku ajaa jo nyt. No ei ajeta, en nyt laita hölmöille tuohon. Paljonko meillä sit on? No joo, 40% AAXX vastaan, eli olettaa, että siellä olisi se, että ja varmaan joku tollanen ylipari yleensä on, että se on varmaan välitön pusku sitten, koska siellä voi olla kuitenkin vaikka niin kuin neljä ylikorttiakin, millä se ei voi ottaa kiinni. Niin. Joo. Pusketaan ensi kerralla. Ehtoita taipsu.
mutta sillähän tätä kato peliä pelataan, että tästä opitaankin jotain, mikä on aina kivaa. Ainakin jos on voittamisbisneksessä. Joo, että sieltä pidetään rokulipäivää Texasista. Sitä kieltämättä kyllä suosittelen, että Texas-rokulia voi ottaa vaikka useamman vuoden eikä haittaa yhtään. Mikä haittaa yhtään? Se on vähän sellainen monotoninen peli. Peli siinä ei ole, ja plus, että siinä ei ole autteja, niin se on vähän nihkeetä. Nihkeetä, että kuitenkin itsekin sitä siinä se 5-6 vuotta pelasi, niin kyllä se oli aika lailla. Ja sitten varsinkin niin kuin loppuvaiheessa se meni niin paljon siihen 3-4 bettaussotaan, että se oli ihan niin kuin. Siinä ei ihan liikaa pelattu kyllä flopin jälkeen. Ja flopin jälkeen on kyllä kiva pelata. Kiva pelata, että pääsee enemmän pelille. Pelille ja sitten. Joo, toi ysin. Mutta ei se ysin nyt niinku ihan niinku hirveä on ollut. Se oli vaan mun mielestä niinku semivirhe. Semivirhe, että on tehnyt paljon pahempiakin virheitä kortissa. Ja tulen myös tekemään. Niin, käydäs otin tuon noita breakback-asia tapetille, niin täällä on kato niin helvetin hienoa nykyään näissä nykyään, kun saa oikein käydä hakemassa itse korkeamman omakätisesti rakebackit, se taitaa, ne on varmaan tollaisia uskallisuuspaunoja nykyään, eli halusin lunastaa, juu. Elikkä siis parisataa rakebackia on näköjään tullut. Ja niille, ketkä ei tiedä, mitä rakebacki on, niin reikki on se osa, mitä maksetaan talolle jokaisesta voitetusta potista. Jos nousi voittaa 10 potin, mä taidan maksaa siitä jonkun. Tähän mä maksan nykyään siitä varmaan joku 50 senttiä, 70 senttiä dollarityyliin per voitettu potti. Ja sitten tällä diilillä mä saan siitä 30 pinnaa takaisin. Eli mä saan nyt 203 euroa tuosta noin, eli tarkoittaa sitä, että mä olen maksanut jotain 650-700 reikkiä näiden lähetysten aikana, mitä mä olen tässä grindannut ja sitten pelannut jonkun verran offstream, mutta en nyt ihan hirveästi. Aika vähän oikeastaan. Enemmän pitäisi. Tuolla rakebackin saa kiinni tosta noin, että siitä saa 30 pinnan rakebackia ja tuolla kilobonukset kylkeä, kun avaa tosta tiiliin. Aika hyvät, mutta ei nyt niinku silleen mikään elämäntilaisuus. Mutta siis, tuo Ahmed, jos painaisi tuohon jollain rattailla tyyliin kylkeen, niin olisi ollut ihan tyytyväinen. Turmus otti. Tulivat rattaatkin tuohon. Stäkit on vähän ikävät taas. Tämä nyt niinku voisi periaatteessa tsekkaa perässäkin. Kontrolloida potti. Tämä oli kyllä tsekata. Tuntuu vähän weakiltä. Vittu, mikä riveri. Joo. Joo, sillä oli kärkirattaa tohon. Se olisi varmaan, olisikohan se checkreissä nyt kaikki ehkä. Sen olisi mun mielestä taas pitänyt päättää, että joko se ottaa.
ottaa check race turni tai sitten kippiturni, mutta varmaan niinku check race tulee kyllä useammin kaikki, mutta toikin oli niinku silleen semi mielenkiintoinen kyllä että pitääkö toi iskee turnilla vielä lisää löylyä, mutta niin kuin sanottu, niin no, stackit oli vähän ikävät. Topana potin toho. Ei tunnu oikein hyvältä, heti tää menee, vaikka nyt saattaa olla, että se ajava pakka. Toi käy. Siinä olisiko toskin pitänyt vaan tehdä päätös ja... Et. Joo, toi ylipäätään niinku ompu heads-upi ei ole kyllä ikinä ollut oikein niinku omassa kattauksessa. Eikä ylipäätään ollut Texasissakaan aikanaan. Nyt siis on aika hyvät, mutta Wikiltä tuntuu kyllä tääkin kippi taas, mut kippi kuin kippi. Ei nyt aleta. Aloitan narissa. Joo, kyllä kieltämättä tuolla toi... Tuossa on kyllä taas käännöskukkasten kanssa oltu liikenteessä. No siis loyalty pointsista suoraan suomeksi. Mutta ei sillä nyt ihan kauheasti olla mielikuvitusta käytetty. Taas. Joo, tuo rakeback on kyllä niin kuin sinänsä kiva, että varsinkin näissä vähän pienemmissä peleissä niin se on hyvin niin kuin merkittävä se reikin osuus näistä korttipeleistä, että sitä kun saa mahdollisimman paljon takaisin omaan taskuun, niin se on niin kuin hyvin tärkeää voitolliselle kortinpelulle, että sitten kun pelaa vähän isompia, että niinku itse pelasin jotain kaksikilosia ja viisikilosia, niin ei se sitten niinku siinä vaiheessa niin ollut merkittävää, mutta että varsinkin näissä peleissä kyllä hyvinkin käytännöllinen aina hyvä rakeback, ja mitä helvettiä tää nyt postaa kesken kierroksen täältä. Näyttäisi optimaaliselta taas. No, lyödään paskolla. Kun kerran maksettiinkin jo, niin joku sieltä painaa kylkeen kuitenkin. Tai siis... Ellei oltaisi lyöty, niin oltaisi jouduttu kippaamaan, se on. Pokerin pelaajan vihollinen toi kippaaminen. No, seiskaan tuohon väliin mahtuu, mutta ei sitten voi oikein viedä kusta alle, vaikka se osuisi. Alla päässäkään ei ole oikein tarpeeksi vetoja, että annetaan olla. En mä tiedä, tuohon se pikkasen on kyllä nyt niin kuin nousu viikkinä tässä. Sen sijaan tuohon voitaisiin ehkä ajaa sitten niin kuin rivakastikin. Rivakastikin, koska no okei, toi ehti jo. Niin annetaan se olla. Voisi alkaa niinku lyömään silleen niinku ilman takaraivoa niinku. Kaiketi ehkä jopa kuuluu näissä korttipeleissä välille. Mut, tuosta vieraskattauksesta sen verran, että tuolla Pateli Emilin kanssa menee kyllä valitettavasti ensi kuuhun nuo hommat. Silloin vähän tänään tämä Augustin buukattu, että me oltiin tuossa viime viikolla, oltiin korttipoikien kanssa Vierumäellä sporttaamassa, Nous oli tuomarina ja olin visaministerinä, käytännön Retsi Salmisena paikalla ja sitten siinä oli
meitä oli siellä niinku se sillai vähän reilu 20 joko vanhaa korttiukkoa tai nykyistä ja oli kymmenkunta lajia siinä kattauksessa, että oli aika sellainen väkevä paripäiväinen Vierumäellä. Niin siinä tuli ton noto Emilin kanssa puheeksi, että koska se mennään, mut silloin tällä tää elokuu, siis silloin Barcelonaa ja sitten tulee jotain tota kotopuolesta kavereita käymään, niin se on vähän, tää kuu on nihkeä, mutta ensi kuussa varmaan kyllä futaa. Göteborg 0-2, voi perse. Vittu mikä floppi, ei mitään. Ei yhtään mitään. Tää taas tollanen, että se nyt on käytännössä niinku näkyy jo, että nousee haija ja se tuollahan ei ole sitten kato. Siellähän ei ole aina, ei kun he pitää selvettiä, onhan täällä taas valtinveto ja mä katselen, että aivan omia mitään. Tää on taas. Klassista nousee. Tää olisi pitänyt lyödä alle ja nousee ei lyönyt. Okei, tää on kuule. Tääkö nyt lagaa tää homma? Tuli jopa toho. Tää on ehkä vähän nästilaini. Nästilaini, mutta saadaan suoran verran menee ja pata tietenkin pelaa. Mut siis tuo floppi olisi pitänyt jo. Floppi olisi pitänyt jo lyödä. Ja no sehän ei lyönyt. Hivenen tarkistamista taas tässä touhussa. Joo, toi oli vähän huono, kun se Tanaka meni paskaksi tuolta HJK:lta, niin se on vähän sen pelin sydän kyllä. Ja jopa aika paljonkin. Tupla pari. Jos toi mestari painaa, niin sitä voisi nyt ainakin vähän kiusata. Kiusata, mutta ei painanut. Noita molempia tuupataan. Paskat kongit, ja siis niinku hermeettisen paskat. Okei, on ne vähän paskempiakin. No, maksetaan välistä ja ihmetellään kohta, kun on taas muna kädessä. Meillä on tulevat blokkerit. Tulevat blokkerit siinä, että jos tulee suorakortteja, niin nehän kelpaa hyvin. Toi jopa tuplublokkeri. Joo, no ainakin yksi timantti hanskassa, niin kyllähän toi nyt joutuu aika usein toki kippaan. Vielä timanttia, niin on vaikea ottaa kiinni, mutta jos on, niin sitten taitaa jättää kyllä riverin lyömättä, jos veli ottaa tämän kiinni. Aika pitkään pohti. Että milloin tulee Nousen turnauspokeristrii? No siinä saa kyllä vanhaksi elää ennen kuin sellaisen näkee.
kyllä se on kuule. Saattaa jäädä tulematta, mutta tuossa on itse asiassa pientä viritystä. Kiinnostaisiko jengiä niin kuin turnauspokeristriimi ylipäätään? Ylipäätään, että mulla vois olla yksi vanha kaveri, kuka voisi vääntää. Vääntää ihan sillain pätevä veli. Veli, kuka on välillä tuolla käynyt jenkeissä lätkimässä ja on ihan alan miehiä, kenen kanssa tässä on vähän spekuloitu, että se voisi hyppää tuohon rosteriin. Katsotaan sen kanssa, vielä on vähän juuri ulkona. Hän kuuluu mun mielestä painaa kylkeä tai kippaan. Lyödään ensi kerralla kylkeä. No kongit on aina vähän tollaset. No vähän joko tai kamaa. Ja sitten niinku, kun jos pelaa ilman positioa no kongit tosta noin, niin sitten siinä laitetaan itsensä niinku aika alttiiksi kaiken näköisille virheille, mitä pystyy nyt ylipäätään kortissa tekemään. Tekemään, että voi niinku olla ihan full repertoire. Mun repertuaari esillä. Mä sitten tohon vähän kylkeen. Kylkeen, kun ei tullut juuri ribettautua tässä. Niin. Taas vähän ryhtiä tuota kautta. Toi nelonen on vähän irrallinen tuossa, mutta voi. Siihen niinku tulee sopivat, niin noin. Toihan käy. Lyhyen sen verran, että siihen voitaisiin lyödä paskoillakin tuon verran. Vihulaisen pitäisi kyllä syöksähtää. Syöksähtää ehkä joskus vähän heikommillakin. Ja se makso siihen. No siis suoranvetohan sillä ei silloin kuuluisi olla, ellei se paine tuohon kylkeen. Niin. Sitten painetaan siihen kaikki normaalisti. Noin. Täälläkin osuttiin ihan ok. Ihan ok, mutta kärki kiinni ja yläkortteja eipä tossa. Tuohon totta kai mennään sitten, jos tulee kylkeen. Ei tuossa. Tuossa ei ole kahta sanaa. Joo, siis kyllä se sanon toi turnauspokeri ei ole ikinä ollut kyllä niinku oma forte. Oma forte, että mä vaan niinku pidän sitä aika tylsänä. Että totta kai sitten niinku loppuvaiheessa, jos pärjää siinä, niin sitten siinä niin kuin viimeisen 20 joukossa alkaa kyllä niin kuin juissit flowaamaan, mutta siinä tarvitsisi olla ensin hyvä, että sinne asti pääsee noin niin kuin on regular basis. Mutta joo, jos kerran ukkoja kiinnostaa, niin koitetaan saada joku pikku viritys tosta pystyy. Pystyy niin, ettei tämä kanava nyt olisi ihan nousen varassa ja kuitenkin, että ne tuohon niinku limittyy aina sen verran mukavasti, että siitä niin jakson nimestä aina näkee, että mistä on hommassa homman nimi, niin se on ihan fine. Paljon tässä mahtaa nyt olla tämä talouspoliittinen tilanne. 890 plus ne, mitä on pöydässä, eli 1040 ja 160, eli 150 päällä niiden rakebackien
siis ellei oteta niitä reikpäkkejä lukuun, niin ihan fine. Ihan fine, mutta niinku se yksi virhe joo, se niin se ysi kärki ja sit tossa on jotain pientä tota. Siinä oli se muutama käsi peräkkäin, missä nyt tuli niinku pieniä virheitä mielestäni, mutta eipä siinä, pitää vaan lyödä useammin. Jaa, se HJK ulkona. Ei hyvä. Ei näin. Mitäs tuolla on tuo Lehkosuon europuppelointi? Onko se nyt niinku... Koska eihän se nyt on niinku näyttänyt... Näyttänyt niinku viime vuosina ihan hirveä häviltä. Ihan hirveä häviltä. Nyt tietenkin niinku Göteborg oli paha matchappi. Matchappi ja tuli pahat loukkaantumiset siihen, mutta että kuitenkin... Kuitenkin siis Göteborgillakin oli mun mielestä joku ykköskärkityyli sivussa sieltä, että se nyt olisi niinku pitänyt kaiketi olla ihan viitattavissa, vaan varsinkin tuolla maalierolla, mutta että eipä näköjään, mutta siis siinä alkaa nyt tuossa Lehkosuossa olla vähän tuollaista europuppelin leimaa. No, tuohon voisi lyödä vähän kylkeen, koska se on aika vittumainen ottaa, ellei silloin mitään. Tai jos vaikka on pamppu kiinni, niin ei se niinku sittenkään kivaa. Ja aika paljon turneja, millä pystytään lyömään edelleen. Ei tossa nyt itselläkään häveää, mutta... Mut. No joo, semi-OK-kortti, mutta tohonkin pitää sitten niinku lyödä... En mä tiedä, oliko toi ok. Ehkä tsekataan tää turni, leikitään, että meillä olisi rattaa toho. Ja riverillä kun tulee nelonen, niin sehän voisi olla meille osuma. Niin lyödään tolla, että joko tai. Joko tai siihen. Suoraan se on vähän vaikea ottaa. Toivon sizing oli ehkä jopa vähän liikaa, niin ettei toi nyt niinku patavaltilta näytä. Se näyttää enemmän, että joko niinku täpö tai paskat. Myös noilla paskoilla kylkee. Tätä kyllä Henkka ei siunaisi. Tähän otetaan check-raise kaikki. Noin puoli potti on siihen. Se on joko tunnusteleva tai helvetin hyvät, mutta lienee tunnusteleva. Mitä se koolaa toho? Mitä helvettiä? No, olisiko... Millä paskalla? Ei, kun olihan siellä jo. Joo, mä olin ottamassa jo iso dumausta, mutta... Mut. Oli flopattu suora, mutta siis aika... Ellei nyt ihan niinku itsestään pelaava käsi, niin hyvin lähellä. Hyvin lähellä, koska niinku pitää kuitenkin olla niinku rangessa jotain mitä check-reissaakin. Check-reissaakin tuollaisiin floppeihin, niin toi on aika optimi siihen tarkoitukseen. Toi lyö vähän alle, varmaan käy kysymässä, että jos halvalla saisi. Ei saanut halvalla, mutta näköjään saattaa olla joku käsi. Käsi, niin Toikin näyttää taas niin blokkerin lyönniltä, että mä niin kuin nuori nousen juoksisi ton läpi ihan aamusta iltaan, mutta... Se vaikuttaa myös sen verran paistikkaalta, että se saattaisi ottaa kongilla ton kiinni, jos mä painaisin tuohon, mutta nyt ei paineta. No, tulipa hyvät. Hyvät siihen, että kun ne paritan, niin hyvä on.
Se on toi sama hornetti, mikä oli tuolla aiemmassa kädessä tuolla ylhäällä. Lyödään tohon sen verran rivakasti, että... Nyt toi Sean B. Eplyn alle. Ah. Taas on niinku aika hyvä. Vähän on niinku taas ikävät stackit tohon. Ikävät stackit, että no se ehkä vaikuttaa vähän siltä, että se, sillä voi olla kyllä ihan mitä vaan. Niin. Vittu ja sit se painaa tohon alle. Ai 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 ai. Taas mennä kräkäten sieltä. Täällä on setti ihan ja vaikutti ainakin niinku ton edellisen käden perusteella sellaiselta veljeltä, että se ei välttämättä hirveästi kyllä rattaita bluffiksi käännä, että jos olisi niinku riilit, että olisi parempi pelaaja, niin sitten ton ehkä olisi voinut ottaa kiinni, mutta nyt niinku näillä vähäisillä riideillä niin en todellakaan ota. Tuota noin, mut joo, siis se niin se, joo, pitääpä sitä niin sitä turnauspaistia tässä miettiä, jos sitä saisi linjoille, niin se voisi olla ihan toimiva homma. Koiti check race riverillä, kun flopilla ei onnistunut, koitetaan taas check race. Ei onnistunut. Tuohon noin olet pannut potin kylkeen, niin olisi varmaan nelosella maksanut. Toi Sean Bakey on vähän nästiolonen veikko. Hornettia löydään hyvillä kylkeen. Flopataankin semihyvät. No okei, on tuo nyt ihan oikeastikin hyvät, mutta lyödään sen verran vähän, että se voi lähteä vähän spekuloimaan tuohon. Spekuloisko? Ei spekuloi. Oli itsellä vielä vähän kaiken näköistä takaovea tuohon, niin oli oikein niin kuin hyvä. Hyvä vähän koittaa tuollaista pienempää iskua, millä olisi saanut ukkoa pykälää. Vähän liian paskat ehkä näitä. No sanotaan toi Sean Bay nyt on, no joo, ei ole kyllä oikein riidiä siitä, että mitenkä löysä se nyt mahtaisi sitten olla. Joo, paskat on, mutta lyödään. Floppi nyt ei ollut ihan täysin optimaalinen näille, mutta eipä niillä vihuillakaan välttämättä tohon floppiin mitään ole kiinni. Ja jos on, niin on sellainen nollaottinen. Mutta joo. Sanoin, paskat naulat, mutta tämähän on nyt ihan semi-ok. Mestari varmaan shippailee helpomminkin kylkeen, niin se tuu käymään, kun kerrankin on hyvät. Joo, tuohon pitää lyödä, vaikka ei tuo floppi nyt ihan paratiisilta tunnu. Turinen nelonen. Tämä on aika kinkkinen. Tämä on toi vitonen kuitenkin tossa. Ja tohon vaan lyödään ja niinku reippaasti. Lyödään reippaasti. Olisikohan check call ollut toinen vaihtoehto? Se olisi ehkä ollut vähän nästi, en tiedä.
nyt ei ole näitä peliääniä päällä, se vähän häiritsee, että välillä vaikka laittaisi vähän pienemmät pöydät, niin ehkä näkisi paremmin, että koska on actionia, kun tulee täällä tämä mikki tuosta yhdestä krusiaalista ulostulosta. No toi nyt ei nyt tullut ihan suoraan ottaa kyllä toi. Ei pysty. Semit. Vaan vähän aika monta muutakin veikkoa tuossa. Hyökkäilemässä, että saattaa olla, ettei nää nyt ihan kauheasti lyö leiville. Tässä suojelemaan tuolta. Ja jos tämä menisi nyt tsekkinä ja tulisi tuo pata kiinni, niin sitten harvemmin tuota kongiväriä varmaan sitten uskottaisi. Tämäkin otti yli kiinni tuo mestari tuolta. Sitä tässä nyt niin kuin pitää varoa. Suora. Ei se kyllä varmaan ota kiinni. Ei se ota kyllä kiinni. Joo. No se on. Ai se siis, miten se otti yli kiinni noin paskoilla? Eihän sillä ollut kutostakaan kiinni, niin ei se nyt voi lähteä ottaa sitä. Ottaa millään tollasella yli kiinni. Paistikas koppi kaverilta flopilla ja turnillakin aika kyseenalainen, että en mä nyt niinku kahta ukkoa vastaan varmaan nyt lähtisi ilman kutosta tai niinku muuta legittiä louhia, että se olisi ihan hyvin olisi voinut olla kuollut. Olettaa, että mä nyt katsoin sen käden oikein, mikä on tietenkin aina noin 30-pinnanen ehkä tässä seurassa. Hornetti paskaton. Mutta sanoisin, että noista Blindien veljistä ei ole ihan kauheasti vaaraa, että kyllä ne nyt painaisi tuolta silleen niin kuin isolla rangella kylkeen, niin kiusataan hetkenä kaikki ottaa kylmänäkin. Hyvä. Ollaan taas paskana ja ongelmissa. Mutta siis buttonilla sen tai, että kunhan tää nyt ei myllytä lisää tosta. No niin, no tää nyt meni jopa. Miten se voi kippaa, kun kaksi ottaa kylmänäkin? Se on kuitenkin UTG:stä avannut. Että oli kyllä niin kuin hyvin nästi suoritus vihulaiselta. Joo, morista Juha, ei tässä kato. Ei tässä kummosempia, ihan smuttia torstain lätkimistä tässä. Tässä ei kauheasti ressiä, mutta voisi kyllä tänään tämä läsy käydä nyt vähän paremmin. Ei oikein. Ei käy läsy. Mikä läsy ja varmaan pelaakin osittain päin persettä, mutta varmaan kuitenkaan vielä enemmän päin persettä pelattu.
Se oli yhtenä niinku kuriositeettina siitä, että niinku miten minä ja Henkka pelataan eri tavalla, niin varsinkin on pitäis löytää se mini toho. Mut siis kerran viidestä pitäis voittaa tyyliin. Mutta kerran kuudesta. No, tänään joo, mutta en mä kyllä varmaan voita. Weekiltä tuntuu, mutta kipataan nyt. Koko porukka on kipannut. Hyödään kylkeen sillä, että se nyt avasi tuolta selkeästi ihan jollain paskoilla. Paskoilla, mutta nyt on näköjään hyvät. Nyt on näköjään hyvät, että periaatteessahan se voisi jopa tuohon toi. Onkohan toi preflop nästi maksu näillä. Mulla on varmaan kuitenkin blogissa noita isoja. Voi olla, että se on vähän nästi, että se voisi jopa kippaakin. En tiedä. Not feeling it. Joo, Hornetti laittaa K-kouluun kyllä nyt, että täytyy vähän kyllä skarpata tämän homman kanssa. Nämä paskat tuppasuitset mun cutoffista, niin unohdetaan se. No mestari bullittaa sieltä taas. Sellainen... Sellainen floppi, että näihin pitää mun mielestä ajaa alle sekä hyvillä että paskoilla. Tuohon pitää ehdottomasti lyödä. Tuossa on kuitenkin niin kuin yliparilla tuossa on aika yksinäinen olo ja niin kuin turnilla pystytään lyömään niin monella kortilla kuin halutaan. Tuolla tuli kiva gutari. Kutari perille. Mestari pohtii lyömistä ja löikin. Tähän ei pidä lyödä vielä kylkeen, koska ainoa mieltä saa actionia on nutsit redrawlla, että ja tässä näin kun riverillä painetaan kylkeen, niin saattaa olla, että mestari tuumaa, että nousi lähtee sekoamaan johonkin. No se ottava tsekko oli tuohon. Paljon sitä halutaan fyrkkaa. Kyllä sitä ehkä halutaan toi 2-5-2-5. Se tsekkoolaat on varmaan kerran kerrosta. Jos painaa kaikki, niin se on vielä parempi. Jos olisin sen, niin saattaisin vaikka blokkereilla tuohon hivauttaa. Se on bankin ottaa ainakin. Siis aika vaikea kyllä nähdä, että sillä blokkerit kaavis, mutta kyllä se joutuu ottaa kiinni, jos on jotain legittiä. Ei näköjään. Näköjään ollut. Taisi lyödä taas Hornettia kylkeen, laittaa se aisoihin. Se ainakin miettii vähän aikaa, ei sillä ainakaan nauloja, mutta kongithan sillä saattaa kyllä olla. No. Jos sillä on kongit, niin sit ollaan kyllä paskana ja ongelmissa, ja en mä itse asiassa luule, että se edes niinku AK:ta on kippaamassa turnilla.
No joo, tsekataan alas, ei tässä nyt ole. Kogu viitataan tässä vaiheessa, ja jos se lyö tohon, niin... Jos se lyö tohon, niin en tiedä sitten. Joo. Hyvä, että tsekattiin alas. Kongikin kiinnittyy. Niin. Mitä se on? Joo, tohon olisi pitänyt lyödä alle. Alle noilla, mutta eipä lyöty. Pamppu. Ja nyt on varmaan ihan kyllä tsekko oli kamaka. Ei pysty. Sen kyllä niinku pitääkin lyödä millä tahansa tohon, mutta... Mut. No good, no good. Pieni rundown ihan riittää. Joo, kyllä toi aika liberaalisti tosta toi Schumbeck. Schumbeck makselee itse ja kyllä niinku mitenkään nyt valtavan hienossa välissä taas näin paskoilla, mutta... Mut. Vähän kyseellistä hommaa. No. Kattella. Bullersonille mä nyt sit, kyllähän niinku Henkka vetää niinku positiosta aika liberaalisti. Liberaalisti ja siihen nyt niinku Nosekin on tässä pyrkinyt ja ilman positioa sitten aika paljon kiltimmin paitsi niinku sen BB-leikki niin siihen mä en tarvitse kyllä lähteä niinku samalla sykkeellä, että se on se kuitenkin niinku koolasi ilman positioa aika reippaalla rangella, että se, jotta se lyö leiville, niin pitää olla kyllä aika bully post hot peli. Et pystyy siis ilman positioa laittaa tuon homman rahalle. Femma siihen se käy. Seiska torni. Tuossa pitää jo siis tuossa on jopa niinku kaikki väärisuoratkin. Et. Nutsiväri ei ollut ihan niinku kuolematon nutsiväri. Nyt on kyllä liian huonot. Sitten pelataan slopin jälkeen. Ei kyllä oikein nyt niinku... No tuo kymppi voisi olla niinku semimaistuvainen. Jos nyt niinku Nosille annetaan vihreitä. Vihreitä, no okei, ehkä mä skippaan. Skipataan. Koska tyyli niinku GUJT olisi voinut niinku toi ihan hyvin. Tsekkoolailla, että annetaan väliin, no tolla ehkä nyt voisi harkita lyömistä. Eipä tota pottia oikein muuten voiteta kuin lyömällä. No, semipaskat rouvat, no lyö. No joo, vedettäisikö tässä nyt pikkasen Henkkaa liberaalimmin, mutta ei se aina kato, kun laitetaan oppilaat puikkoihin, niin ei se aina mene niin kuin masterillä. Tämä on nyt niin kuin, no joo, varmaan niin kuin siinä ja siinä, että voisiko tuon set mainata, mutta että tämä edelleen pääsee tuolta louhaseen kylkeen, niin mä en kuitenkaan nyt niin kuin tuolla noilla haluan nyt vielä niin kuin puolta stackista, niin painaa tuonne ennen floppia.
Aika hyvä floppi. Mut sitten taas niinku kaikki turnit, vaikka osuiskin, niin ei se ole mikään niinku silleen niinku 17 orgasmia samaan aikaan. Keissi. Toi nelonen sattuu olemaan tuohon itsellä. Pirua tässä nyt kuuluisi taas tehdä. No, niin kuin aika hyvät, mutta oikeastaan niin kuin osuu mikä tahansa, niin mikään ei kuitenkaan niin kuin oikeasti käy. Et niin kuin millään ei olla niin kuin shippaamassa kiljuen kalkkuja keskelle. Tätä aika hyvät on, mutta pahalta tuntuu, mutta kipataan. Se on aina, että kun niin kuin, jos tuossa lähtisi maksaa, niin siinä pitäisi olla taas sitten taas. Pitäisi olla niin kuin siinä riverillä siis sitten sen verran implareita, eli implied odds, että se maksu olisi oikeutettu. Ja sitten jos ton pelaa, niin sitten niin kuin jostain on tuo turnin tuuppais kylkee, niin kysymys on lähinnä niin kuin siitä, että saako sillä sitten parempia käsiä pakkaan, että tota, tyyliin niin kuin S-rattaita, että ja voi olla vaikeeta. En ole kyllä ihan varma, saattaa olla, että joku kippaisi, mutta ei ole minkäännäköistä riidiä tuosta veikosta, että vaikea sanoa näin niin kuin näin keittiöpsykologialla. Ei oikein ole osuvaista. No toi oli semi-osuma, niin saatiin toi kakkosnuttiblokkeri tohon. Blokkeri, niin sillä voidaan lyödä ja voidaan lyödä kyllä riverikin vielä. No, mestari lyö. Mestari ei ole kertaakaan vielä painettu mun mielestä positiosta kylkeen. No sieltä Shumbei lataa lisää. Jos toi mestari maksaa tuohon väliin, niin no se ei kyllä pysty. Se ei olisi pystynyt kyllä kieltäytymään siitä, että olisin lyönyt vielä lisää, mutta mestari lähti jaloista pois, ja nyt me laitetaan Shumbei poikki. No on kyllä aika tollanen mielikuvituksellinen tribet taas käsi siellä, että kuitenkin naula 4-4-2 ja yksi suitsissa, niin sanoisin, että tosta olisi voinut joku opettaja kyllä antaa vähän nyt satikutia mahdollisesti. Lyödään sitten tohon, toi nyt varmaan tulee aika usein alas. Tässä taas joku vähän useampi kätisempi pöytä tuolta. No nyt kuitenkin aika lailla suhteessa hyvin tiesin mitä teki. Otetaan vaikka pari satanen tosta. Tosta katsotaan onko tota kanso on näköjään osittain samaa. Tää oli jo tää Just Fold, että taisi olla toisena. Toisena kans tossa. Pienemmällä pöydällä. Mut nyt vois vaikka voittaa pari arvontaakin tohon. Tohon kun on vähän isompi kehä.
jos olisi fiksumpi, niin varmaan käyttäisi enemmänkin tuota ProPoker-toolsia. Vaikuttaa ihan niin kuin järkevältä viritykseltä. Mutta se ProPoker-toolsi on mun mielestä ollut niin kuin olemassa käytännön aina. Siis siitä huolimatta esimerkiksi niin kuin Texasissa ei tullut juurikaan kyllä käytetty. Olisi varmaan pitänyt, mutta mä en ole ikinä ollut oikein niin kuin numeron mies näissä. Olisi varmaan säästänyt aika paljon, jos olisi vähän enemmän, mutta sitten niin kuin toisaalta, että jos olisi ollut enemmän numeron mies, niin saattaa, että niin kuin jossain vaiheessa, kun kävin enemmän niin kuin peliä läpi niiden numeroiden kautta, niin huomasin niin kuin peliin sellaisen jutun, että ignorance is bliss, että oli huomattavasti helpompi pelata, mitä vähemmän tiesi. Näitä se niin kuin ne numeroiden tietäminen rajoitti mun pelaamista, enkä mä tykännyt siitä yhtään. Se oli joskus Texasin aikaa. Gregos Toho. Mutta on varmaan... No joo, maksetaan. Maksetaan siis niinku turni. Ihan tossa olisi melkein niinku pitänyt shipata. Työdään sen verran, että joko tai niin, ettei se lähde nyt niinku louhia millään paskoilla kylkeen, vaan että sitten jos louhii, niin silloin oikeasti hyvät. Koska meillähän voisi olla yhtä lailla joku suora räppi tuohon, milloin vaan pakko lyödä. Hetkinen. Olen tsekannut 2 kertaa tuohon alle. No maksetaan katsella. Ja nyt sittenhän siellä on. Joo. Sen tietää. Se olisi varmaan voinut kiipatakin, jos olisi miettinyt vaan vähän kauan. No joo, tämä pöytä nyt ei mitenkään hirveä hävintä vaikuta, että eiköhän tämä tästä... Toi lähtee kyllä sulkeutumaan aika nopeasti toi 200. Nopealla aikataululla, että silloin kun reguja ilmestyy... Toi suuntus on tuossa aika paljon näissä istunut, niin. Ja sit taas niinku toisia lähtee, niin se kyllä niinku huomaa, ettei välttämättä ole ihan kaikista paras lava siinä käytössä. No. Mistä tarvitaanpa sinne? Myöhästi olisi yrittänyt viedä tuon potin. Nestori painaa kylkeä, itsellä on aika paskat, mutta joutuu tietenkin positiosta maksaa näillä. Mutta niin kuin mestari tuntuu kyllä niin kuin louhivan pikkasen enemmän kylkeen, mitä kadunmies. Kadunmies tässä, tai jopa kylänmies. Sitä vastaan pitää kyllä painaa vähän heikommillakin. Heikommillakin neljänteen jakka tässä tulee saumoja. Eli 7-7. Pakuden vaikuttaa harrastepelaajalta. Vähän niin kuin nousikin. Tuohon saa lyödä, on aika hyvät, ja tämä on nyt niinku sellainen käsi, millä mielellään pelaa isoa pottia, kuitenkin silloin kun osuu, niin osuu aika niinku rivakasti. Nyt se kyllä ei oikein osunut, että katsotaan mitenkä
ykköspositio harrastepelaaja käy. Hän jää toiselle harrastepelaajalle. Se olisi kyllä ihan hauska tietää, että paljonko nousulla mahtaa olla VPIP. VPIP tässä, eli VPIP tarkoittaa siis niille, ketkä ei ole noita trackereita käyttänyt, että voluntarily put into the pot, eli että milloin osallistuu pottiin niin, että haluakin sitä, ettei ole vaan blindessa mukana. Nyt jos Hornetti painaa kolmanteen, niin nousi kyllä saattaa hivauttaa siihen lisää, mutta eipä laittanut. No, tollainen semipieni. Semipieni, että tuo Bakuda nyt niin kuin vaikuttaa aika rehelliseltä veikolta. No. Kun on aika rehellinen, niin mä vähän luulisin, että sillä voi olla myös turnin check race aika usein mielessä. Mutta toisaalta mä saan kyllä se ajettua pakkailleen, sillä on nyt se. Niin, lyödäpä kunnolla. Ja nelonen oli jopa aika hyvä, se counterfeittaa noita kaksia pareja. Mutta nyt jos se painaa tuohon potin alle, niin sitten oltaisiin oltu kyllä ehkä kusessa. Kusessa, mutta nyt kun ei laittanut, niin katsotaan, mitä sieltä. Tsekki. Joo. Se oli aika yössä jopa. Turinalta sai vähän lisää happea. Vähän lagataan sitä hommaa. Semi ok. No joo, ehkä kipataan tuo. Tuo on vähän semi. Semi näin tuota aikaisesta positiosta. Jos olisi vähän myöhäisempi positio, niin sitten se eri asia. Koitetaanpa nyt henkkailla tästä. Tuo tulee vähän tuohon sotkeen. Mikä oikein otollinen sloppi. Se on floppi, missä olisi niinku, tai niinku siis, jos itsellä olisi vaikka 7-6-5 tuohon, niin siinä voisi ihan hyvin donkata. Jos olisi rouva kiinni ja isoja, sillä mielellään donkkaisi. Ja aika paljon kaiken näköistä, mutta niinku, silloin kun pelkkä toi pohjapari on kiinni, niin tuossa ei ole ihan hirveästi happea. Nestori tykkää kyllä nousevastaan pelata aika paljon. Eikä yhtään kyllä ihmettelekään. Sehän leikkii tuota positiosta ihan hyvin. Paskat kongit. Sehän käy. Viisi way.
Jos tulee tsekattuna tänne, niin tähän varmaan pitää potittaa, mä luulen. Mutta ellei tuu, niin sitten ehkä pitää jopa kipata, vaikka tää nyt on aika vahva. Joo. Enpä usko, että veljet on hirveästi checkreissillä. Checkreissillä siis ainakaan reaaleilla liikkeellä. Että näitä vedoillahan ne voi olla, mutta luulisin, että reaaleilla nyt ei. Niin tuolla on varmaan joku siis. No, pieni räppi ja väriveto olisi kiva. Kiva näillä korteilla kyllä. Vähän kyllä niin kuin ihmettelen, jos reaaleja viittii tsekkaa tällaiseen floppiin. Mutta totta kai kusessakin voidaan olla. Mutta käydäpä katsomassa, jos vihulainen olisi vaikka yössä. Kyllä se vaan reaalit on siihen. On siihen checkannut vaan all the way. Mutta kyllä tämä nyt niinku lagaa tää homma, ettei saa oikein hyviä svettejä. Ei saa oikein nyt svettejä, mutta. Siinä, että me saatiin osuma, mutta kaveri osui vaan paremmin, niin. Mut joo, että jos niinku tollanen pamppu 95 ja floppaan setin tohon, niin en oo kyllä check race saamassa, että et kyllä se on vähän niinku mielestäni niinku pakkokin painaa siihen alle, ettei me checkinä, koska kuitenkin Fiveway 1 on checkannut alle, niin ei tohon nyt niinku se, että joku tohon lyö, niin nousellaan niinku käytännössä huonoimmat tuossa vaiheessa, millä tohon kuuluu lyödä, niin ei toi nyt niinku mielestäni hirveän hyvin lyö leiville toi check race. Joo, nyt on kyllä vähän hapuillut tässä. Että ei ollut ihan top of the build tää homma. Ja vitsitkin on aika paskoja. Ehkä ne paranee. Tuossa tuumasin, että jos jättäisi kerrankin tämän korkkaushomman väliin. Että se on kun mäyrättelee striimissä, niin siinä on se downside, että tulee aina herättyä joskus tyyliin 6 aikaan aamulla. 6 aikaan aamulla ja sit vaan niinku pyörii sen 3 tuntia ja että that's it ja niinku seuraava päivä on aivan sileänä, että se ei oikein kun eikä tarvitse niinku silleen niinku mäyrättää ihan hirveästi, että niinku mun ei tarvitse ottaa tyyli kun niinku 2-3, menee no yöunet, niin se ei oikein hyvä. Se ei oikein hyvä, että siinä on aina välillä vähän siis sitten seuraava päivä kortilla. Paska kotrouvat ei varmaan kyllä ihan riitä näyttää nyt niinku UTG1:stä. Käytettäis mahtaa nyt olla kreitän noika. Finanssipoliittinen tilanne taas. Puoli huolestuttava. Pikkasen
pikkasen on pakkasella, mutta en mä tiedä, varmaan saanut mitä on tilannut, vaikka tuossa nyt joku flippi on tullutkaan dunkkuunkin, mutta sellaista se on. Ja ylipäätään mä oon aina niin kuin ihmetellyt sitä, että jengi niin kuin narisee sitä, ettei sais mukaan niin kuin kesken sessio katsoa tuloksia. Totta kai saa. Mä olen niin kuin aina niin kuin tarkistellut hyvinkin usein. Usein, että siinä on niin kuin lähinnä sit niin kuin se, että se ei vaan niin kuin se ei vaan saa niin kuin vaikuttaa siihen niin kuin itse peliin sen, niin se session tulos. Session tulos, että on niin kuin hyvä tai huono. Hyvä tai huono, niin aina pitää kuitenkin niin kuin muistaa, että kortissa pelataan niin kuin elämän mittaista sessioa, eikä niin kuin niillä yksittäisillä sessioilla ei ole niin kuin mitään merkitystä. Kannattaa pitää niin kuin silleen even keel. Even keel, jos aikoo kortissa pärjätä, että se yhden session voittoihin ja tappioihin lämpeminen ei nyt niin kuin hirveästi auta asiaa. Ja siinä mä oon oikeastaan ollut niin kuin aina hyvä tuossa niin kuin henkisellä puolella. Henkisellä puolella, ettei ole sillä lailla ollut sillä A-pelillä ja D-pelillä ei ole niin kuin ollut ihan niin kuin hirveitä eroa. Et totta kai nyt niin kuin jonkun verran tietenkin se taso heittelee aina, mutta niin, ettei se nyt ole mitään ihan niinku pelkkää paskaa se huonokan peli. Tässä on varmaan hyvä paikka stiilaa tuo floppi tai potti, mikä tää nyt on. Täällähän nousi löys kylkeäkin, mutta siitä mä otin dumaukset tuolta. Henkalta viimeksi, että kuulemme just pelattava tää, niin mitä vittua, siis käytännön nutsi. Vakudanut paina minit siihen kylkeen, joo ei. Hyvät kongit. Ja kivat tuplat vielä, jossa päästään leikkimään. Tätäkin pidän kyllä osumana. Pakudania vastaan, annetaanpa taas spekuloida vähän heikolla. No toihan sitten taas ei ollut osuma. No, yhdessä nyt vähän blokkailee suoraan, mikä nyt on ihan ok, mutta muuten tuli kyllä sitten aika horror floppi. Mä oon sitten päässyt pelaamaan vähän pidemmälle tätä kättä. Ei näköjään. Tuolla on sitten ihan kaikki. Joo, ei lähdetä nyt vaikka nyt. Joku voisi ehkä nyt niinku rakastuukin noihin 9 blokkereihin toho, että se nyt niinku blokkaa paljon suoria, mutta sitten niinku. Joo, ei kyllä pysty maistumaan toho. Ehkä. Mikä olisi tyyliin niinku best case scenario tässä. Takaoven herttakin. Tää on ehkä vähän nyt niinku optimista syöksähtää tohon, mutta mennään. No vittu! Tää kyllä tää nyt lagaa hyvin ikävästi. Hyvin ikävästi, mutta ehkä jopa iso säästö siihen, että tässä on ehkä tämmönen player protection päällä, että edesvastuuta nouse laitetaan firman puolesta kahleisiin.
Juhalle, että joo, siis pääosin striimissä on mennyt ottanut niin muutaman sessio myös tota, noita off-stream, mutta niin kuin, enemmän tälleen niin kuin viihteen kannalta tässä ollaan kulattu. Mestarilla taitaa olla täpä kiinni siellä ja Pakuran vetää ehkä yksi autista. No ei pitää olla sitäkään. Vittu kun ei taas niin kuin nähnyt yhtään mitään. Taisi vähän skarpata tää softa. Mut niin, joo, pelkästään, mä oon siis selostan taas omiani, eli muutaman sessioissa kulannut off-streamia ja sitten muuten tälleen niin kuin paremmin tota Twitchin kautta ja tää on ihan totta kyllä niin kuin hauskaa hommaa ja niin kuin se, että justiinsa tossa noin niin kuin kaverillekin selostin tässä näin, että kun pelaa tässä tota striimissä, niin on vähän niin kuin väkisinkin vähän niin kuin aggressiivisempi ja kiinnittää paljon enemmän huomioon, eli että ei tee niin kuin 17 asiaa samaan aikaan, niin kuin vaikka lauantaina pelasin Civilizationia ja paria pöytää siinä niin samalla, niin siis siinä ei kuitenkaan niin kuin keskity siihen peliin niin hyvin, mitä siihen kuuluisi keskittyä. Kuitenkin tämä on vähän sellainen peli, että kannattaa pitää niin kuin silmätkin auki mielellään, että tulisi jonkunnäköistä sukseta. Tää lyötävää siellä olympialaissa mahtaa olla. Siis. Koska ei tässä nyt niinku mitään niinku pari aerokaksikkoa varmaan lähdetä louhiin, mutta vois vaan katsoa, onko siellä aapisessa jotain hassutteluvetoja. Lähinnä niinku sellaisia. No se ehkä niinku hauskaa reilata mitalitaulukkovetsit. Koska niinku niissä kuitenkin niinku tilanteet vaihtelee ja olisi vähän sille aina niinku joka lajissa ruutattavaa, että vaikka niinku katsoo jotain miekkailua niin siinäkin olisi niinku jonkunnäköistä mielenkiintoa. Näiden turmiollisten harrastusten kautta. Aika hyvä tuo nappi kiinni yläkortteja ja nutti väriveto, mutta ei. That's all folks. Paskat rouvat. Paremmat rouvat nyt. On se, että tuo oli jonkun verran ikävä turni. Ei taida olla kyllä oikein syytä lyödä tuohon. Tai ottaa kiinni riveriä. Joo, ei kato.
Niin, katsotaanpa, jos löytyy jotain niin kuin mitalitaulukkohassutteluja. Siellä varmaan nyt, niin kuin, kun toi Venäjä on suurelta osin laulussa, niin varmaan tuolla on toi Jenkit ja Kiina on varmaan nyt niin kuin se kärki kaksikko, ja varmaan Jenkit on varmaan siinä favo, tai ainakin luulisi oleva. Otetaan vielä toi, meillä on tuo blankkonaulo tuossa. Blankkonaulo hanskassa. Toi ei välttämättä kyllä kippaamassa. Sillä on varmaan joku tyyli ratta tai komboveto, jos noin sen pitäisi arvata. Joo, en kyllä. Okei, olikin vaan räppi. Alkaahan toi weak suoritusturnilla voi olla. Niin, mennäänpä tuonne lopulta tuonne sportsbookin puolelle nyt kun hetki spekuloitu tätä asiaa tässä. Rassien mestaruuskerroin on varmaan aika snadimalla, koska ne ottaa kuitenkin nämä kisat nyt ihan tosissaan, kun Neymariakin oli säästelty tuosta kopasta näihin, että siellä on ihan kaikki kyllä veljet lavetissa. Portugali-Argentiinakin näköjään yöllä. Se varmaan vaikuttaa jopa ihan jalkapallolta. Kattelin muuten eilen naisten futista paria matsia sillä niin kuin sivusilmällä. Niin, se oli kyllä, niin kuin, miten niin kuin naisten jalkapallo, Brasilia-Kiina, se on käsittääkseni kuitenkin aika lailla niin kuin niin kuin kärkihevoset naisten futiksessa, niin miten se voi olla niin hirveätä se peli? Ihan karmeeta räpeltämistä. Että niin kuin, okei, niin kuin pallollinen taito on niin kuin semi-ok, mutta sitten niin kuin, kuitenkin niin kuin, naiset niin kuin pelaa paljon futista. Futista se ei ole niin kuin mikään minilaji. Se ei ole niinku mikään minilaji, että kyllä se nyt niinku kuitenkin se on niinku ihan oikea niinku iso laji, missä kilpaillaan paljon, niin ei nyt niinku maailman huipulla ei nyt niinku kuulu tuollaiselta näyttää se peli. Se oli mun mielestä ihan karmeen näköistä, varsinkin katsoin sen, niin se Ruotti vastaa, olisiko Etelä-Afrikka tai joku vastaava, niin kyllä niin kuin se, että niin kuin Ruotsin ainoa maali niin kuin jäätävästä Mollarin sellaista niin kuin double blunderista. Ajattelin, että no niin. Ei ole kyllä niin kuin järihääviä. Pakudan, saisikohan tuon pakkaa? No en mä tiedä. Käs löys riittävästi, mutta ei tässä oikein niin kuin edes suoria autteja mihinkään. No, pamppu saattaa olla kyllä hyvä nyt, tuo kymppiblokkeri tuossa. Pitää vaan muistaa lyö riverikin parittavalla, ehkä vähän vaikeaa, jos tuo pamppu tai ysi parittaa tuohon. No, karmea käsi kipataan.
Hyvien naulojen kautta. Tai naulojen kuin iso rundowni, mikä tää nyt on. Niin, niin. Ja. Florilta olisi halunnut ottaa kiinni. Kiinni sen tota hidastetun lyön. Se lyö noinkin paljon tuohon. Käytännössä nyt siis estää, että sillä on joku blokkeri tai hyvät tuohon. No. Kolmosella se ei kyllä oikein voi lyödä, jos sillä on suora. Voidaankohan, jos se painaa tuohon, niin voidaankohan me louhia kylkeen. Kyllä me varmaan voidaan. Joo. Käännetään bluffiksi vaan. Ei tässä niinku pitäisi olla mitään ongelmaa. Koska sille ei pitäisi olla tota S-täpöä ikinä. S-täpöä ikinä ja tota no tota. Ja suoran sen melkein joutuu kippaa tuohon. Meillä voisi olla jopa semi hyvin täpö tuohon. Niin. Se otti kai pikku täpöllä sitten kiinni. No niin. Että saisiko sahan vieraaksi? Katsotaan, en anna kyllä sahasta mitään garantiita, koska se ei... Se ei tota... Sen liikkeet on nopeat sekä arvaamattomat. Siinä on Elina kotona kyllä ihmeessään, kun isäntä liikkuu. Katsotaan saha. Mabi joskus. Tuossa nyt poikia varmaan tulee tänne blockfesteille parin viikon päästä, mutta mä en ole varmaan silloin kylässä. Kylässä, että tämä on Me Pajulahteen sulkkisleirille ilmeisesti. Nousen olympiataival tikissä. Tuohon floppin lyönti. Turnilla ehkä freecardi, jos menee ohi. Kyllä se varmaan on freecardin paikka. No, naulokin oli semi hyvä. Paitsi jos vihulla on se, mutta tuskinpa sillä nyt on. Aika värikkään näköinen toi, että tuohon joudutaan kyllä se riverikin louhiin, jos blankko tulee. Tai eipä tarvinnut onneksi ihan niin pitkälle asti viedä asioita. Niin, katsotaan, mennään takaisin tuon sportsbookin puolelle ihmettelemään, olisiko siellä jotain hauskaa iskettävää. Tämä on vaan tänään, että kortti haittaa näitä hassutteluosastoa. Pannaan taas kerro checkfoldi tuohon. Maahokki spesiaaleja olisi liattuasta tarjolla. Saattaa olla, että siihen ei oikein hetkeä löydy.
Totta noin, erikoiskohteet. Yksi erikoiskohde. We're both USA teams, men and women win gold at Rio. No, eikö se nyt ole aina? Käytännön 100%. Toisaalta aina no, on vaan tota yhdestä pelistä kiinni, niin sehän aina vähän tekee. Maan mitalit, no niin. Kurururu. 622 tohon ja turnille iso tsekki, jos ottaa kiinni. Ja kyllä niinku olympialaiset kyllä niinku ne ei ole niistä niinku marginaalilaista yhtään mitään hajua, että kyllä tämä on niinku aivan hatusta nykäsemistä, jos tänne jotain iskisi. Mitäs Suomi? Onko Suomelle annettu mitään? Että Suomen kullat under 0.5 on 1.45. Eikö toi nyt ole siis ihan silkkaa printtaamista? Siis jos olisi rahaa, niin löysin vaikka vähän reippaamminkin, mutta se pitää helvettiä. Eihän siis mitä kultalajeja tässä nyt on? Siis keihässä ruuskanen on ehkä joku, mitähän se voisi olla, joku 10-15 pinnanen tai jotain vastaavaa hyvänä päivänä. Mitäs muita? Mitäs muita tuossa mahtaa olla? Jutelle siihen, että mulla on 110 sekkaa dileitä, eli mielestäni ihan riittävästi. Ja mestari oli paikalla jo siinä vaiheessa, kun istahdettiin, niin epäin, että ei tässä nyt niinku mitään isompaa naristavaa ole sen suhteen, että varmaan ihan fine. Ja morjesta Jokkekin, tervetuloa railille. Ja mahtuu vielä sekaan. Mutta siis joo, eihän nyt niinku Suomen under puolitoista, niin jos olisi tyyliin niin kuin joku, tai se on kyllä niin kuin helvetin typerä ruutata niin kuin kaksi viikkoa, että ei kultaa. Se on niin kuin huono svettibetsi, mutta varmasti toi 1.445 kyllä alueen puolella, vaikka kyllä niinku se on kyllä hyvin helposti myönnettävissä, että ei ole kyllä mitään hajua mistään noista näistä veneilyistä ja purjehtimisista ja kellunnoista, että mutta ei ole ainakaan niinku mitään bassia ollut mediassa ennen skaboja, että nämä on nyt niin kuin kovia. No pitkämäki on kyllä aivan kuralla. Sillä pitää tulla aika paha ramppi, että se on ainakin tuossa noin, kun nyt niin kuin jonkun aikaa noita seurasi tuossa loppukesästä, niin se oli kyllä aivan joutomies ainakin siihen aikaan, että aika paljon tarvii skarpata, että pärjää.
Ruottilinja 2,5. No, en kyllä tunne urheilua riittävästi, että voisin kehua tietäväni, että ketä kaikkea vetureita siellä mahtaa olla. Viable options. Tuo jos Hornetti löisi, Kreikkos ottaisi väli kiinni, niin tuohon voisi lyödä kyllä hivakan kylkeen. Teepä näköjään. Aika paskoilla otin kyllä ennen ilmapositioa kiinni. Et. Ei mikään kovin komea suoritus. Greekkos painaa. No, se painaa kyllä mabu kylkeen. Eihän se nyt niinku voi lähteä millään rattailla tohon ottaa kiinni. Eikä lähtenytkään. Mäkelä Nummela. Oho, Jutella tulee jopa aika hyvä perkaus tohon. Olli 4,5. Mikäs tossa painissa on niinku se, niin se mikä siinä on se systeemi, että jos sä häviit yhden matsin, niin oot sä sit niinku siinä vaiheessa keräilyerien kautta pronssiin, on se upside vai mikä siinä on se homma? Että mä en yhtään tiedä, että mikä se turnausmuoto on. Muotoon, mutta ilmeisesti ei mitään lohkoja kuitenkaan, vaan niin kuin aina vaan heads up. Ei noin, no se ei saa pelaa kyllä turnauksia. Siinä on vielä sellainen, että jos niitä turnauksia pelais, niin ne aina venyis niin helvetisti. Helvetisti, että pääsee aina niin kuin nukkuun milloin pääsee. Ja siinä niin kuin vähän aikaa katselin noiden turnausukkojen touhuja sivusta, niin ei se oikein sellaista niin kuin valkoisen miehen hommaa ollut. Jos turneessa pärjäsit, niin oli tyyliin niin kuin aamu 8-9 hereillä ja sitten nukkuu, kun meet nukkuu ja heräät, kun heräät. Ja ei niin kuin, se on satanalta vuorokausirytmin kanssa aika niin kuin synkkää hommaa, että jos vuorokausirytmistä perustaa, niin turnauspelaamisen aloittaminen on vähän kyseenalaista touhua. Ilman positio, vaikka nyt niin kuin semihyvät oli, mutta koetetaan nyt vähän harrastaa jonkunnäköistä käsivalintaa ilman positioa. Position kanssa ei ole sitten niin justiinsa. Jousi ammuta, enää ei taida Tomi Poikolainen skulata. Melonta, siinäkään Karppinen ei ole enää. Mitäs miakkailu? Miakkailu. Itse asiassa justiinsa tänään kuulin, että on niin kuin olemassa myös pyörätuolin miekkailua. Mä niin kuin ajattelin, että mitä helvettiä, että kuitenkin niin kuin äijät on niin kuin sitting duck -taktiikalla siinä, että eihän se nyt niin kuin järin hankala voi olla osua, mutta ilmeisesti niin kuin yläropalla väistellään ja niin kuin jakkaran pitää olla jossain tietyssä kulmassa siinä, että mutta sanoisin, että ettei ne kuitenkaan ihan vielä laittanut, toki on lajivalintaa vaihtoon, että pidetään tässä sulkiksessa edelleen. Vaikka niin kuin sinänsä kyllä mulla on tällainen niin kuin aika niin kuin snadi figuuri, että tähän voisi olla niin kuin hankalampi osuun, mitä niin kuin sellaiseen isompaan veljeen, että niinku sinänsä tänä tämä strike zone se olisi varmaan vähän snadimpi, mutta ei se välttämättä kyllä nouse pelastaessa sekään.
Joo, miekkailu nykyaikainen viisi ottelukin on edelleen olympialaisbillissä. Sitäkin joku harrastaa vielä. No paini, joo, joo siinä on. Siihen Jute kaivoi ihan kertoimia myöten. Sieltä tulee myös painisivistystä lisää. Juuri näin, ja se ketä, eli ei missään nimessä kuka, vaan porilaisittain ketä. Tiputtaa, pitää mennä pitkälle, että pääsee keräily eri. Just, ok, eli kaikki matsit pitää siis voittaa. Purjehtus, tuolla lienee sitten suomalaisia ehkä vähän enemmän tossa. Aika hyvät pamput. Ollaan vaikka diippinä, jos oltais... No joo. Miksei. Hyvä vaan, mutta ei mennä liian hulluksi, jos sattuu osuujata. No. Olisiko jopa out of position floatti tähän? Tai mä olen kyllä sen kerran jo mestarille tehnyt, että saattaa olla, että mestari ei välttämättä enää päästä nousee yhtä helpolla liemestä, mutta no otetaanpa yksi OP floatti. Mutta oikeasti tämä softa voisi vähän toimii paremmin. Koska nyt niin kuin, no okei, ehkä se olisi vähän auttanut asiaa, että itsellä olisi ollut edes yksi tonoa toi timantti. No niin, nyt katso siihen niin vielä taidolla takaoven suora, mutta onhan se kyllä niinkin, että mä haluan näyttää sille, että no nousulla on täällä nyt niin kuin OP floatti ylipäätään rangessa, että tällainen pieni lähinnä niin kuin sillä, että onhan tuossa nyt niin kuin voittokäsi käytännössä aina, mutta en halua sille näyttää näyttää ja jotain vastaavaa olisin kyllä lyönyt tyhjilläkin. Vittu kun on nihkeet stäkit taas tuohon. Tuohon huono floppi, nihkeet stäkit. Siinä ja siinä, mennään. Ei tunnu hyvältä, mutta silmät kiinni ja sinne päin. Ai ja sieltä keskisetti, se ei käy, mutta pamppu jos tulisi turdilla, niin sekin auttaisi. Kun ei taas nähdä, ei nähdä muuta kuin se, että kalkut menee vihulaiset. Joo, Tuula Tenkanen on näköjään tuolla. No ei se nyt ihan heikoissa ole, se on 7 suosikki tyyli. Ok, eli sen kuuluis. On varmaan aika täsmät. No ja sitten meni kaikki. Toivottavasti vihulla ei ole mitään redrawta tuohon. Ei vaan redraw splitti mennä. Hyvin standard. Sailboard, mikä helvetin laite se on? No siinä on toi petäjäsireeni. Se on ollut kyllä aiemminkin pappia kyydissä. No,
juteltu sieltä, kaikki pitää voittaa ja Petra Olin sarjassa oleva japanilainen hävinnyt urallaan tasan yhden ottelun. Ai se on käytännön Kareliini. Käytännön Allu. Ja se on pannut kaikki 10-0. Just. Eli se sillain niin kuin se selkeästi selkeä kärkihevonen tuossa. Tuossa laissa silloin sen kerroinkaan ei voi olla kyllä mikään kovin hävi. Missähän luokassa, eikö se nyt aika? Ei se nyt ihan pieni tyttö ole se. Se on varmaan 6-3. Siis se ei ollut, eikö se ole? Onko? Ei ole. Saako Skrode kuitenkin? Ei se 5-3 ei kai voi olla mitenkään. No ainakin siellä on matala kerroin jollain kuin 1.5. Hetkinen, mitä mä oon tekemässä? Kippaamassa. Joo, kyllä nyt on kippa. Ei se 4 vastaan lähde paskoilla lyömään. No niin, mikäs se... 75. Greco-Roman taitaa olla. Onko se niinku pelkkää miesten hommaa, en tiedä. Ei aavistustakaan. Miesten nimi on ainakin, kun on Frankista lähtien. No se voi olla. Mä on nyt niinku näkkäytänyt, että kaikki on perannut aika. Eikä se nyt 48 kilonen voi olla. Ei. No missä? Petra hukassa. Jute eti mulle Petra. Missä pelaa, missä painii? Meanwhile, pöytätennis. Se on kyllä hauska laji kattoo. Ne on taitavia veljiä kyllä. Siellä on varmaan taas 3 kiinalaista painaa kärkiryhmässä. Katsotaan, kun pöytätennis onko... Joo, kyllä se kato. Kultamitali voittaa 1.05, että kyllä siinä on muut on pikkasen vastaan tulijoita. Tuossa on näköjään kaksi kärkiveikkoa, että sitten niin kuin... Ukot voisi näköjään mennä niin kuin käytännössä suoraan finaaliin otsien perusteella keskenään. Ranta Lenttis, Nyströmin daamit ei taida olla enää pykälässä. Aivan roskaa tulee nyt täällä. Hanskaa. Soutu. Pariaero kaksikko. Tossa kyllä. Joo, tossa olisi Spare Man, mutta... Ai siinäkin on Uus-Seelanti 1.1, että siellä on jonkunnäköistä etkeä kanssa saatu. Oletko että doping kärjyjen over-underia missään? Se on vaan näillä vetopajoilla yleensä, että vaikka niillä on niinku hassuttelukohteita, niin ne on kyllä niinku usein posin kautta, että ei ole mitään niinku hirveän tuollaista niinku negabetsiä, että ei pysty painaa esimerkiksi niinku juhannuksen hukkuneita tripla-tuplaa, mikä on varmaan kyllä ihan hyvä. Hyvä asia kaikille. Kaikille niin tulee vähemmän narinaa. Sulkapallo. Täällä on varmaan sitten tyyli indonesialaiset veikot. No, Lee Chong Wei. No joo, nyt voi olla. No mitä hyvää se.
No mä hyppäsin sen yli ja. No mut 58 ainakin nyt niinku täsmää. Täsmää jossain määrin. No niin, sieltähän se löytyi. Kauri Itcho lienee sit se pohjapolle toho. 1.35, että kyllähän se käytännössä, noin, siis Karelinilla olisi varmaan ollut niin kuin 1.02, että se oli kuitenkin, se oli vähän tota sellainen eri sarja veikko, että se oli kyllä hauska katsoa, kun Karelini oli matossa, niin ei se kauheasti stressannut, että jokirandomille. Huomattiin ihan siinä kärkeen, että siinä vaiheessa, kun syntyi, niin ei ollut kaikki rajat ihan rahalla. Mulla oli 7-8 murtumaa heti niin kuin siinä kättelyssä, että mentiin niin kuin saman tien lataamaan, että hetkinen, mitäs toi lyö tohon? Koska tähänkin nyt niin periaatteessa kuuluisi lyödä kylkeen, koska sillä voisi saada naulat pakkaan ja saattaa olla, että sillä on yläpään räppi, mutta en mä tiedä, se voisi olla vähän ehkä optimistista. Joo, skippi nyt tohon, joo. Joo, mutta niin kuin nouse kyllä niin kuin bongattiin heti siinä. Heti käytännössä kättelyssä, että tyyliin niin kuin tehtiin diagnoosi joskus niin kuin kuukauden jälkeen tai jotain, että mä en näistä päivistä ihan kauheasti kyllä muista, ainoastaan niin kuin perimätieto kertoo. Uinti, siihen ei ole kyllä minkään näköistä kompetenssia siihenkään. Voimistelussa on taas jotain 138 senttisiä romanialaisia varmaan. En tiedä kyllä missä ne niitä pitää. Sitten on toi. Tääkin on varmaan sellainen, että Henkka pelaisi. Kai sitten Nousekin pelaa. No se pelaa vaan vähän vaihtelevalla menestyksellä. Jos olisi valtin veto, niin senkin voisi tohon donkata, mutta niin donkkailukin on ollut aika vähäistä tässä nyt. Nyt oikein. Yleisurheiluna. Siihen on vähän parempi kompetenssi, mutta ei kyllä niin kuin minkäännäköistä valtavaa. Katselin muuten tuossa viikolla Mauri Myllymäen selostuksia. Oli hyvin ylivoimasta kyllä. Kyllä, Mauri aikanaan, kun se selosteli, niin tuli katsottua lähetyksiä pelkästään sitä varten. Sitä varten, että kun miesten kymppi ja Mauri. Mauri, kun oli ollut näiden heimon miesten kanssa siellä niin Savannilla, niin tuli aika hyvää tarinaa ja että paikan päällä samassa hississä niin sanoi aina, että tarinat iskettiin siellä milloin minkäkin heimon miehen kanssa ja hyvin silleen niin kuin aina niin kuin sydämellä mukana, että niin kuin Mauri on kyllä niin kuin all time selostajien kyllä numero 1 ja uno. Aivan loistava äijä. Joo, Jute oot ihan oikeassa tossa, että justiinsa tossa noin kuin yhtä kisaveikkausta tuossa noin silmäili, niin siinä mainittiin, että montako kärähtää kisojen aikana. Eli että
se on varmaan ihan niinku tarpeellista mainita. Tarpeellista mainita, että se on kuitenkin, että jos niinku kisaveikkauksen rahat siirretään tuossa elokuun lopussa ja tuleekin 6 vuotta myöhemmin kaikki kärryt, niin ettei me prize pooli uusiksi. Joo, Karelini oli kyllä aika sillain niinku kohtuullisen dominantti alallaan, että ei ole varmaan kyllä niinku ketään. Ai se hävisi olympiafinaali. Jaa. Siinä on varmaan kyllä vastustaja ottanut aika hyvän voiton tanssin, koska ei se nyt siis silloin kun äijältä ei ole 6 vuoteen saatu pistettäkään, niin on se pikkasen masentavaa, että niinku jos tulee drossa äijä vastaan, niin saa niinku käytännössä saman tien pakata kassit. Et. Joo, joten kato, kyllä siellä oli totta kai niinku Nandiheimo oli niinku tänään tää pääläppä, mutta tai niinku ei tietenkään niinku mikään läppä, vaan ihan niinku silkkaa asia, mutta että se oli käynyt vielä niinku tyyli jossain Kalenjiheimossa ja kertoi heimolaisten tavoista ja kaikista paikallisista meiningeistä, niin se oli kyllä hyvin ylivoimaista tarinankerrontaa. No, vähän ikävä floppi taas. Tai niinku se sellainen, mihin nyt niinku Vihulaisen ei kyllä kauheasti kuuluisi osua, mutta jos se painaa tuohon kylkeen, niin sehän ei taas oikein hyvälle tunnu. Käyttää, että tämä voisi olla niin kuin sellainen miesten kuula. Siinä voi olla kyllä niin kuin kärähtämisvaara. Vaara voi olla keskimääräistä korkeampi. Jos tulee jopa niin kuin Arsi Harjumainen suonenveto siellä jollekin. No että siellä on joku ylivoimainen jenkki. Tää on sitten varmaan pukannut jotain 23 metriä jossa niiden Oregonin piirikunnallisissa. Mutta tuolla tuo Storlihan on kaiketi aika silleen niinku varmaan ei ole ollut monta vuotta, että se voi vaikka pärjätäkin. Nyt on aika hyvä jono tuossa. Sillä voitaisiin lyödä kylkeen, ellei tuo törnbetti tuosta noin, ettei minkäännäköisiä toimenpiteitä. Missä mä olin kohtaamani Billiä? Tuossa lyödään kylkeen ja niin lyödään tossakin. Tulee toi donkkiloko alle, mutta lyödään nyt kun on tollanen kiva jono tossa. Se 5-5 tuntuu aika sopivasta. Mut niinku mestarin on pakko painaa millä tahansa toho. Jos se lyö sellaiseen, että se niinku, että siihen mahtuu vielä kylkeen, niin nousi kyllä ajaa siihen kylkeen, jos se lyö jonkun sanotaan niin kuin 18 parikymppiä tuohon, niin sillä saa kyllä nousen pykälään. No eipä lyönyt. Nelonen vaikuttaa niin kuin meidän esitetylle kädelle, eli tuolle noin tuolle yliparille kyllä oikein lupaavalta.
Ja sit se löi siihen kylkeen. Se ei oikein käy. Juu. No. Tämä matula otti siihen. Ei oikein kyllä kuljettaa homma. Mikä läsy ja pelikin on varmaan jossain vaiheessa ollut vähän kyseenalaista. Kuule, joo. Tuolta oli aika hyvä. Tuolla voidaan lyödä se 18.06. Se on aika täsmällinen. Tuohon louhitaan kylkeen. Joo, se oli hyvä kakkonen todella. Kaiken näköisillä muillakin blankoilla tyyliin niin kuin kutonen, vitonen, nelonen, kolmonen olisi ollut ihan hyviä käsiä kyllä lyödä. Tuohon lyödään vaikka toi 15.21 ja jos toi painaa kylkeen, niin sitten joudutaan menemään. Niinpä painanut. No, että siellä on kaivettu, no helvetti, kun se avasi tuohon samaan ruutuun. Otetaan, jos päästäisiin tästä takaisin. Eipä näköjään päästä, kun ei ole mitään backia tässä. Ottaa erikseen. Erikseen tuolta ja tosta ja tuolta. Noin. Tätä lyödään taas. Lyödäänpä kylkeen. Tuohon floppiin mennään ihan mielellään. Mielellään lyödään siihen sen verran vähän, että se katsoo, että no se voi kipata ja shippaa vähän paskemmatkin siihen tai ehkä jopa ottaa pikku lyönnin siihen kylkeen niin, että olisi kipannut vielä vittu, kun osui hyvin. Aijaa, mutta no se osui vielä paremmin tuosta turnin, niin sieltähän tuli edes vähän oikeutta. Oikeutta välillä. No, onko kongit? Olisi ehkä voinut lyödä kylkeenkin, mutta haluat tulla kyllä 4-betatuksi noilla. Ei se jute kyllä tuonne, että tuo mestari voi mun mielestä nähdä. Ei nämä kädet nyt kuitenkaan niin kauaa kestää, että kuitenkin on se, niin se kaksi minsaa tuossa. Tuossa me melkein dileitä, niin ei tuossa nyt pitäisi olla iso hämminkiä. Olikin näköjään tuli ihan selkäytimestä tuollaan vorssalaisittain varssi. Varssi eikä farssi, niin menkö se sellaisena. Tuosta vaan. Taas on sellainen käsi, millä niin kun nouse 3-bettaisi ja Henkka käytännön kippaisi, mutta se lyö vielä sen verran vähän, että kyllä nouse 3-bettaa ja ottaa tästä
Lopilta löysät pois. Ei tietenkään ihan täydellinen osuma tuohon, mutta jos turni tulee blankko, niin sillä ajellaan edelleen. Koska kuulemma ne on aika hyvin nousen rangessa silloin, kun 3-betataan. Näin ne viisaat kertoo. Seiska siihen. Tuohon ehkä olisi voinut jopa lyödä. Se on ollut noin ylikortetkin vielä tuon ristivedon kanssa. Niin. Eipä lyönyt. Tuossa on tuo Karelin linkki tuohon. Tämä on ihan koko matsi, no totta kai silloin kun... Jute hakee painilinkkejä, niin eihän ne nyt voi olla mitään sellaisia pelkkää yhtä vyörytystä. Okei, eli tuossa ollaan jatkoajalla. Jatkoajalla ja varmaan kohta... Kohta varmaan epäilemättä 10 minuuttia, tai ehkä 9, kun tuo video loppuu aina. Joo, kyllä tuo ehkä tuossa noin, kun ennen se... Tämä on taas klassinen. Henkka ei 3-bettaisi, mutta nousu 3-bettaisi, että en nyt oikein tiedä, että meneekö nyt niinku, no opit nyt hirveän hyvin jakeluun tässä nyt oppilaalle, että kyllä nyt niinku oppilas pelaa snadisti eri tavalla. No, tähän pitää varmaan kuitenkin, no vittu kun on taas vähän nihkeet stackit. Koska itsellä olisi kuitenkin tuo nelonen ja nelonen olisi niinku ihan tyytyväisenä mennyt, jos olisi ollut tyyliin niin 65-70 siinä. Puh, no joo. Kyllä se nyt taistan saada. Siinä voi olla jopa naulat. Joo, onkin. Paska rattaat ja semiveto. Tuohon kylkeen on okon, olisi voinut olla vähän kyllä deepimpi stack. Titi tuli, mitä se lyö tuohon. Joko tai. Taitaa olla tai. Tai jo kippi siihen. Mä edellä minit tohon. Pamput. Olen muuten katsellut YouTubesta viime aikoina. Mä otan noita shakkipätkiä. On kova. On niinku todella vahvaa pelianalyysiä. Ja itellä kuitenkin niin shakkikompetenssi on hyvin rajallinen, niin katso, kun ne paremmat äijät pelaa, niin se on ne kyllä niin painaa aika käsittämättömiä laineja, että mä en niin ymmärrä niiden pelistä kyllä yhtään mitään, se pitää myöntää. No kyllähän se nyt ainakin ja jaksaa kädet ilmaan nostaa ja näköjään varsinkin joukkuekaverit, eli valmennustiimi. Kyllä toi oli varmaan aika hyvä upsetti
tohon aikaan, että varmaan sai tolle noin tolle jenkkisällillä aika reippaat kertoimet, luulisin. Hyvä kylkeilyönti vihulta, oli sillä mitä oli. Tohon ei auta lyödä. Oli ikävä toikki. Tsekkinä alas ja oi ja takaave. Takaave nutti suora sieltä. Joo, taas vielä tuolta. Tuo villa auki. Tää tuo voisi olla niinku mielenkiintoisia lajeja. Toi on spesiaalit Suomi, mitä tuolta löytyy. Selviytyykö vähintään kaksi suomalaista keihää tuon loppukilpailuun? Karsintaraja on varmaan joku 82 tai 83. Eiks niin? Ei ole kyllä ihan bänkkiä, että kaksi pääsee. Tuossa ottaisin mieluummin ei kuin kyllä. No ei ole tulossa kyllä kahta mitalia varmaankaan. Kaikki kolme ei ole varmaan menossa. Sen ei se Mannio-homma on vähän kyseenalaista usein. Suomen kolmoisvuotta 7,5 sanoisin, että tuosta nyt puuttuu yksi yhdeksikkö edestä ennen kuin tulisi kaupat. Toi on hyvä reilauslaitona, toi miesten kymmenottelu. Sä ettei siitä ymmärrä mitään. Sinänsä et niinku okei, näköjään Aston Eaton on aika niinku top dogi tossa. Mutta niinku siitä niinku toikin tollanen niinku selkeä Eaton varmaan on tyyliin niinku skorannut jotain 300-400 pinnaa enemmän kuin muut, mutta että toi nyt on kuitenkin sellainen laji että tossa voi niinku 110 aidoissa kontata aitoihin jäädä pituudessa ilman tulosta tyyliin. Niin tuossa kun on niinku 1.07 suosikki, niin ei se nyt niinku onko kukaan nyt niinku noin iso kuitenkaan kymmenottelussa, että Seiväs hyppy. Tuo on varmaan lavellinen ja aika selkeä. Joo, se varmaan taas aloittaa hyppään silloin kun muut lopettaa ja katsoo, että pääseekö niillä kolmella nyt sitten enemmän kuin edellisissä arvokisoissa. Se miesten satana, missä se nyt on? Miesten satana tossa. Bolt ja aina puhdas Justin Gatlin siinä niin toisena, että se on kyllä niinku hienoa, että edelleen niinku Gatlin on niinku kärinnyt varmaan niinku ihan kaikesta, mistä nyt niinku ihminen voi palaa, niin siitä huolimatta edelleen still going strong, että on toi niinku kyllä sairasta hommaa, että mitä tää voi niinku tsekata tää flopi?
Kyllä se vaan voi, mutta ei se ole kyllä kippaamassa varmaan. Aika monessa muussa tilanteessa kyllä löysin aina tähän, mutta nyt niin kuin tuolla tuo mestari vähän döfää kyllä, niin kun katon ihan mielellään, mitä kortteja sillä mahtaa löytyä sieltä. Omiani haistelin kyllä. No, flopilta se olisi tsekko oli ja turnilta shipannut, kun osunut nuo kärkirattaat ja haki tsekreissä siinä. Johan Blake, eikö silläkin ollut joskus jotain D-hommia? Ainakin oli tapetilla. Tapetilla, mutta en tiedä menikö se sitten maaliin ikinä. Ikinuori Kim Collinskin edelleen siellä vetää. Se on varmaan päiväkalle 40. 40, mutta muita siellä on. Ja eikä tuo Bolttikaan nyt välttämättä ihan niin puhtaamasta päästä veikkoja ole, että vaikka ei ole vielä jäänyt kiinni, niin se nyt ei ihan kauheasti vielä tarkoita tässä dope-tilanteessa. No, 200 metrillä on näköjään samat veikot, eli Boltti ja Gatlin, mutta saattaa olla, että Gatlin ei saa hirveästi kyllä yleisön sympatiaa siinä puolelle. Se on kuitenkin sen verran koko lääkekaapi käyttänyt ja oli siinä niin siinä balkonskandaalissa aika lailla niin kaikki keskiössä. Tähänkin floppiin mielelläni painan alle. Ei ole tullut oikein sellaisia niin kuin semifloppeja, mihinkä olisi voinut painaa alle. Koska nyt jos vihullaan rattaat, niin se, jos olisin vihun pöksyissä, niin kyllä niitä liikkuisi aika herkästi. Koska mulla niin kuin pitäisi olla käytännössä yli paria ja jotain vetoja tyyliin tai vastaavaa. Sitten mennään. Käy. Just niin kuin toi on se pointti siinä niin, että kun lähdetään louhimaan hyvillä alle, että myös niin kuin tollasilla hyvin niin kuin semeillä saa välillä kalkut keskellä. Ja tietenkin noin välttämättä ihan väärinkään, että liikkuu noilla jos on riidit, että vihulainen paljon painaa paljon alle. Tuohon pitää edelleen lyödä. Kyllä toi varmaan saa pakkaan tästä, mä luulen. Itsellä on käytänyt not low, niin vähän on pakko saada. Aika nopea maksu kyllä tuli, mutta että kyllä se vaan, no kongeeseen ei kippaa, mutta niin kuin pamput pitäisi kipata kyllä. Robot on vähän siinä ja siinä. Joo, kippi. Kyllä tuossa Juha piippailettiin siinä 200-sella. Porukka feidasi siitä aika nopeasti. Ja plus tänä päivänä peli ei nyt ole oikein vielä, ei ole vielä nyt oikein niin lunastanut lupauksia, että ei ole vielä ihan täysin tikissä. Jos toi oli vielä tohon, niin tämä olisi ollut vähän kyllä hankala. Hankala spotti, mutta tähän pitää kyllä potillinen hiva ottaa, koska tuohon saa varmaan nyt ainakin niin kuin jotkut rattaat varmaan kippaamaan. Mutta noita kyllä ei saa kippaamaan, mutta kato kun riveriltä tulee. Tulee, niin ei tarvitse kipata. No, mutta siis kyllähän tuossa nyt niin kuin aika standardi.
standardit. Että eipä tossa hyvin usein tossa menee kyllä kalkut keskelle. En nyt tiedä, alkaako nyt niin mikä hirveä intensiivinen penkkiurheilu, mutta onhan se nyt aina niin kuin mukava, että telkkarista tulee jotain muutakin kuin Masterchefin uusintoja. Uusintoja ja noita futiksia ainakin kattelee ihan mielellään. Mielellään aina, että vaikkei nyt olekaan ihan ykkösveikot lavetissa, niin siitä huolimatta, että ja toinen on mielenkiintoinen, että on tuo golfi. Golfi, että siellä on kuitenkin niin kuin iloinen, vaikka iloinen ei ole ollut ihan niin kuin parhaassa tikissä välttämättä viime aikoina, niin siitä huolimatta golfi on sen verran herkkä laji, että siinä jos pääsee iskuun, niin ja on helvetin hyvä railottava kanssa, että sitä katsoo mielellään sekä jopa niin kuin betsien kanssa, että ilman. Joo, niin mä vähän juuri muistelin, että Blakeilläkin on siellä jonkunnäköistä pientä taustalla, että ei nyt ihan niin kuin liian cleanina ole painettu. Ei näköjään, onkohan golfi kertonut erikseen tuolla. Oh. Katsotaan, mitä sieltä. Joo, mä katsoin, että mitä helvettiä, että mitenkä tuolla Stenssoni voi olla 1-4-8 suosikki, mutta olikin tuolla kolmipallossa. Torstai 11. päivä alkaa, eli viikon päästä. No joo, jonkun aikaa menee. Stenssonilla 6, joo ei. Stensson on kyllä tikissä, mutta ei nyt niin kuin golfissa ei pidä olla kyllä kellään noin pieniä kertoimia. Tai Tigerille joskus oli jotain 2,5 kertoimia, niin halleluja. Oli kyllä niin kuin hyvin diippiä. Joo, kyllähän olympialaisia niin kuin sinänsä onhan se niin kuin sinänsä ihan hauska tapahtuma, mitä nyt tietenkin niin kuin tänä päivänä valitettavasti vaan on kaikki isot urheilutapahtumat on käytännössä niin kuin ostettu straight cash home politiikalla, että sinänsä se on vähän nästiksi mennyt toi nämä FIFAn tapahtumat ja olympialaisleikit, että kyllä siellä niinku ruskeat kirjekuoret on aika kovassa huudossa, että siellä kyllä käytävillä tehdään muutakin kuin pelkästään taputellaan selkiä. Kiitos. Jonathan Vegas on ollut nyt niinku pari viime kikkisaa kaikenti ihan ok lyönnissä, jos niinku hakee vähän longshot veljeä. Ilos on 7-5, no se ei riitä mihinkään. Ei riitä mihinkään, paitsi ehkä pikku hassutteluun. Rupe 225. Mitäs muuten on, mulla ei mitään hajua, minkä taso siinä niin Suomen daamit on, niin katsotaanpa, että löytyykö täältä jonkunnäköistä vertailupohjaa. No joo, ei nyt ihan kärkihevosina, että bringing up the rear.
Saattaa olla, ettei tuosta naisten puolelta nyt kultaatu. Kultaatu kyllä näistä kisoista. Jos on tuonne mennä takaisin, jos tuohon tuli joku toinen veikko vielä. No toki on viety aika nopeasti kaikki. Kolme veikkoa, onkohan näitä tullut vastaan? Tehdään tähän tällaiset. Koiviston erikoinen ja ostetaan minimeillä blindit. Otetaan pientä etkeä siitä. Se oli kyllä erikoismiehen. Erikoismiehen hetkinen, tuolla mentiin kyllä nyt niin kuin aika hempuleella. Hempuleella vähän niin kuin molemmin puoli. Erikoinen käsi. Niin, että tästä erikoismiehen strategia, että minimeillä ensin blindeihin ja niin kuin tätä hommaa oltiin selkeästi kyllä mietitty. Mietitty ehkä jopa enemmän, mitä nousee korttia koko urallaan. Urallaan, että se verran oli niinku antanut diippiä analyysi tossa. Kymppi pari, voisikohan se riittää? No vois on se, mutta ei ainakaan kovin hyvin. Yläpariahan se tuossa reppaa, eikä se välttämättä kyllä ihan kuivia nauloja tuohon olisi välttämättä kontteroinut. Ja sitten riveriä on vähän ikävä ottaa kiinni. No good. Joo, golfi on ihan kyllä hauska. Hauska laji noissa kinkereissä. Joo, siis jutte kyllä saattaa olla, että daamit on lähtenyt enemmän turistireissulle tonne, mutta mikä siinä? Kyllähän siinä kuuluu lähteä. Naisten triathloni, ei miesten triathloni päässyt listalle. Tuo nyrkkeily on vähän nästi ja siinä on sekin on niin kuin tuomarilaji, mutta sen sijaan ammunta ei ole, ja ammunta on kans hyvä reilottavaa, että se on täältä pitäisi löytyä sitten Mäkelänummelaa kiinni. Joo, sehän on jopa viitossuosikki tuossa Trapissa. Se on jo ihan kyllä hauska kanssa. Että ja katsoin tuossa itse asiassa Jute laittoi Hetsapin tuossa aiemmin, että baseball palaa takaisin kattaukseen niin 4 vuoden päästä, että pitäisikö mennä takaisin tuohon selostuskoppiin. Sanoisin kyllä, että nykyään ehkä nuo laatuvaatimukset saattaa olla pikkasen korkeammat Ylellä, kun vuonna 2004, kun se nyt oli, niin missähän ne hipat oli, en muista, mutta Australia ja Kuuba oli finaalissa, se muista kyllä elävästi ja sen, että Nousella oli aika lailla kyllä siinä lähetyksessä Savet-housussa, mutta ei siinä jäi ainakin tarinaa kerrottavaksi, vaikka nyt ei välttämättä muuta olisi niin kuin menestys ollut mitenkään. Jari Häävi kyllä. Kärki rattaat ilman vetoja, mutta nyt ne vähän parani. Parani saattaa olla, että kaveri laittaa pillipussiin. Pillipussiin kyllä tähän, ja niin pitää laittaakin.
laittaakin, paitsi jos sillä on toi naula kiinni, niin sittenhän se ei välttämättä nousee uskon, niin pitää. Tuo on varmaan tuollainen 60 aika hyvä valuelyönti tuohon. Sillä oli vaan joku robba kiinni ja vedot kylkeen ja katsoi, että lyönkö mä vielä tuon riverin. Joo, kyllähän kahdella kortilla on helpompaa ja yksinkertaisempaa pelata, mutta se on mutta neljällä kortilla on paljon kivempaa. Kivempaa on enemmän auttaja ja enemmän mahdollisuuksia ja pystyy myös hivenen spekuloimaan. Tää on aina vähän aina vaikeampi laittaa kaverit käsille. Nyt on aika hyvät naulat, näillä painaa tuohon mielellään. Sinne vaan kaikki kongit keskelle. Tämä on vähän ikävä floppi, mutta kyllähän nyt niinku potti takana, niin pitää lyödä mihin tahansa. Pitää lyödä mihin tahansa, että ala pärräppi. Ja iso siihen. Mikä? Viittoa. Ei, no siis aloittelija voi ihan yhtä hyvin pelaa neljälläkin, mutta se, että ne on aina kaksi eri peliä. Siis tietenkin niin kuin Texasista on aina helpompi aloittaa, kun on vähemmän niin kuin muuttuvia tilanteita. Vähemmän muuttuvia tilanteita ja on ehkä niin kuin helpompi hahmottaa se. Joo, babba, kyllä tässä kuule, oltiin justiinsa tuossa McFishin kanssa. Puolilta päivin tenniskeskuksella peleillä ja kyllä tässä on treenikämppi menossa, mutta ihan hyvä, että kisoihin on vielä kuitenkin sen 4 vuotta aikaa, että kyllä se ihan hyvää paikkaa tulee. Että sinänsä sanoisin, että aika. Mutta tää nyt on tätä nousen ukottamista, että katsotaan, että kuinka tää homma etenee, mutta että kyllä mä nyt niinku sen verran tosissani otan, että nyt ainakin niin kuin selvittelee, että paljonko se peli jakkara maksaa. Ylipäätään mä niin kuin ajattelin ensin, että se on, että hommaa sellaisen niin kuin kelattavan pelijakkaran sulkikseen, niin meinasin, että se on nyt niin kuin sellainen niin kuin parin kilon keissi, että voi niin kuin silleen niin kuin pienemmälläkin niin kuin niin, että ei välttämättä nyt välttämättä ihan niin kuin kerran kerrasta päästä olympialaisiin, ajattelin, että se on niin kuin sellainen parin kilon jakkara, mutta paskan marjat ilmeisesti niin kuin hinnat on tyyliin niin kuin 10 kilosta 15 kiloa. Niin kuin yksi sellainen kelattava jakkara, niin ei se nyt voi olla niin hankalaa, että siis ihan niin kuin aivan tolkuttomassa hinnassa. Nyt on aika hyvät, mutta ei auta lyödä liikaa. Ei auta lyödä liikaa, kuitenkin aika kuolematon ja olisin saattanut myös flouttaa tuon flopin. Niin. Lyödään tuohon ton verran ja kaveri mahtuu siitä ylikin vielä, jos se haluaa tulla. Niin, sehän kävisi. Sehän tuli. Ei vaan lyönyt enempää, mutta näytetään vähän aikaa niin kuin mietittäis mukaan. Ja sit painetaan kaikki. Kyllä varmaan kippaa tuohon. Mä uskon, että sillä nyt tuolla häävit on. Eikä ollut. Nyt et.
Joo, se oli hyvä osuma. Ja sain jonkun verran kalkkuja keskellekin. Kaveri pelasi kyllä ihan ok. Ei siinä mitään, että vaikkei sillä olisi ollutkaan mitään, niin toi oli kuitenkin ihan niin kuin legitti laini, että no se olisi voinut olla kyllä floatillakin siinä liikkeellä. Se on sitten eri asia, että pitääkö mun tuossa vaiheessa mennä tunkeen kaikki vai odottaa, että kaveri löysi vielä lisää, mutta toisaalta se niin kuin pystyy ehkä puhuttaa itsensä maksamaan jollain niin kuin semi-OK hanskalla tuohon, että nämä on kyllä niin paskat, että näille ei ehkä pitäisi kyllä, no en mä tiedä. Ehkä tuolla nyt pitää lyö. Siinä ja siinä. Here and there. Mut. Joo, ammunta on hyvä railauslaji. Mitäs tuolla toi? No tuolla on enemmän noita. Mä tarvin niinku koko mitalitaulukko. Tai itse asiassa koko mitalitaulukko on ehkä mennyt jopa kiinni, koska tuollahan on jo futikset alkanut, niin ei varmaan koko mitalitaulukko betsi on saattanut mennä kiinni. Joo, se on jopa todennäköistä. Niin joo. Tässä tuota. Teksti-TV-kato. Teksti-TV on kyllä aina luotettava. No Irakki grindas Tanskaa vastaan 0-0. Siis tuon on toi TV-ohjelma, että kuinka sieltä mahtaa. Koska no kaikki nyt ei ole ihan kerrasta primetimeissa. Toskin näkyy vasta noo. Meillä on pöytätenniksessäkin. Okei. Benedek Ola, selvä. Koska pöytätennis on hauska. Tuohon pitää lyödä kylkeen, ellei tuota takaa lyö. Siihen aloite. Tämä ristikongi olisi ihan ok tuohon. Olisiko siihen ristikongi? Se nyt pohtii tuollaista yksinkertainen päätös. Olipa hyvä floppi. Nyt 6 on varmaan sopiva tuohon. Siinä selviää riittävästi asioita. Iso voitto yhdellä kädellä. Se oli joskus takavuosina jotain, siis silloin kun nuo pelit oli vähän isompia ja pelasivat isoja poikia vastaan. Niin, se oli jotain pikkasen reilu parisataa kiloa sitä luokkaa. Mutta tappiot yhtä lailla, että
Ja kyllä siis silloin myös osasi tuota fyrkkaa torskatakki aika hyvällä sykkeellä. Sitä tuli ja meni vähän sillä ajan puoliliberaalisti. No, hyvät rouvat. Vähän tuohon nyt sanoisin. Vähän tällainen niin kuin semikeissi. Semikeissi. Ei voi päästä, mutta ei voi myöskään survoa. Ja tuo naulahan nyt ei taas ihan hirveästi auttanut asiaan. Joo. Ei käy. Suomi ja Ruotsi ainoat maat mitaloilla joka kisoissa vuodesta 12. No eihän se voikaan pitää paikkansa. Onko Sporde vahvistanut? Jaa, no toi floppi taitaa kyllä käydä. Tuli vielä aika hyvät vedotkin tuohon kylkeen. Karrikoiralle, että oli tämä oma puppelointi käynnissä tässä striimissä. Siihen aikaan, mutta pojat tuossa huuteli tuloksia, että mutta kyllähän siellä niin tuossa noin justiinsa kerkesin kyllä Lehkosuon europuppelina mainitsen. Tämä on vähän ehkä siis niin kuin tämähän nyt varmaan niin kuin kuuluu lyödä, mutta jos toi tulee yli, niin sitten ollaan vähän kyllä munan kädessä. Vittu. Ja tulihan se. Koska niin kuin periaatteessa siinä niin kuin voisi olla blokkeritkin, mutta niin kuin tota mä nyt en halunnut. Tota mä en nyt halunnut toho. Siinä voi olla nimittäin naulablokkerit. Naulablokkerit ja sitten tässä oltaisiin helvetin hyvissä ja paskana ja ongelmissa ollaan. Mutta siis autteja on, jos sillä ei ole pelkkiä blokkereita. Ja jos sillä on naulablokkerit ruudulla, niin siis sillä tietenkin pitää sen mennä. Pitää sen mennä, että katsotaan vittuja siellä on kaikki. Mutta parittaa, ei parita. Ehkä ajoin itteni ihan suotta tuohon vähän kuseen. Tämä on aika paljonkin kuseen, mutta tämä on Siinä varmaan. Moris ja Tsuppe. Tervetuloa. Tervetuloa katsoa toista puppelointia tähän. Tähän näin. Blindit niissä peleissä oli 200 kautta 400. Tuohon pitää painaa kylkeen, joo. Ja se painaa vielä siihen. Ei ole osunut. Joo, vaan tällainen niin kuin, että yhden jakson aiheeksi, tai ainakin niin kuin, sellaiset niin kuin, sivuhassutteluksi voisi ottaa tuossa jossain vaiheessa, että siikataan vanhoja käsiä, mitä aikanaan tuli Full Tiltillä pelattua. Mä nyt enää niitä ihan hirveästi muista, mutta kyllä ne tuolta jostain HighStakesDB-syövereistä löytyy, niin siellä on ihan kyllä hauskoja ja varsinkin, että niin kuin Omahassa oli vielä siihen aikaan aika pihalla, että silloin tuli otettua kyllä paljon niin kuin kyseenalaisia laineja ja ne pelit oli kuitenkin aika isoja, niin olisi ehkä kannattanut opetella se peli ensin ja vasta sitten mennä
Vasta sitten mennä kolisteleen. Kolistelee, mutta mut siis eihän nyt niinku korttipela aina ikinä ylipäätään mitenkään niinku valmis ole. Valmis ole, että ainahan siinä on kehittymisen varaa. Varaa ja varsinkin tällä hetkellä. Varsinkin tällä hetkellä, että että aina niin häviä on, että niinku tääkin sessio on osoittanut, niin ei tää nyt ihan niinku pelkkää voitonmarssia ollut. Voitonmarssia on ollut, että äsken veikkoa vastaan tuossa oli. Mutta niinku kaksalta, niin kyllä nyt niinku jengi osaa painaa sillä, niin sillä niillä niinku blokkereilla ja vedollakin tuohon, vaikka nyt olikin vähän awkward, niin stacksaisit, niin siitä huolimatta epäilisin kyllä, että ja. Se oli kuitenkin melkein niin kuin lyötävä valueensa. Mun käsi, kun oli kuitenkin niin vahvat sekennutsit ja pamppusetti. Pamppusetti, mutta ei se aina. Ei se aina tule se oikeus sieltä. Ei tuu. Niin, mitäs mä olin tsiikaamassa? Mä olin hakemassa sitä niistä. Koska mä olin niinku hakemassa sitä, että mihin aikaan nuo lait mahtaa alkaa, koska tuossa kuitenkin aikaero on sen verran, että okei, no huomenna jousiammunta on hyvään aikaan. Ne paikalliset aamulajit on tietenkin aina hyvään aikaan täällä, mutta sitten niinku vaikka niinku miesten saattaa se finaali joskus varmaan 3-4 yöllä ja tähän malliin niinku jonkun verran synkkään aikaan. Tämä Matti Mattson janoa olympiakultaa. Onko nämä siis niin kunnossa vai onko se ihan vaan nyt niin kuin käytännössä vaan, että niin kuin pidetään vanhoista sanoista kiinni ilman niin kuin minkäännäköistä realismia? Epäilisin jälkimmäistä, mutta epä näistä. Ei ole itsellä tuo uintikompetenssikaan järin häävi. No, potti siihen ei ole häävit, mutta positio on positiivinen. Kaksitoista kaksi ja sitten Turkilta varmaan free cardia, ellei tuu alapään vetoa tuohon. No, aika nihkeet ilman positio, mutta niin paljon jengiä mukana, että tuolla nuttivaltilla voi olla jotain palueja tuossa. Joo, jenkit, Venäjä. Joo, ei ole kyllä tuonut toi historia. Historia ei lähde. Mutta vähän kyllä erikoinen laine, että olisi ainoat maat 12 jälkeen, mitkä on voittanut jonkun mitallin. Mutta sanoisin jo, että on toi Suomi kullat under 0,5, niin se tuolla 1,45 varmaan nyt niin kuin silleen niin kuin semibänkki, että toivottavasti on väärässä, mutta kuulostaa aika reippalta.
Joo, kyllä se matso tosiaan on Porista, että se on. Siinä on varmaan jo matematiikan paikka. Brassit on edelleen kohta 60 minsa Etelä-Afrikkaa vastaan 0-0, että ei se Neymarikan nyt ihan heti ole. Ja niillähän on se, niin se toinenkin se, niin se superjunnu, se, niin se mikä meni Cityin just se, niin se Gabriel Jesus. Jeesus, että katsotaan, että pärjääkö brittifutiksessa. Se on vähän erilainen sarja, kun tuolta Brasiliasta tulee niin. Siinä vähän, niin ne keskikentän pohjat on vähän erilaisia veikkoja. Ei ole häävit ottaa kiikkyä tääkään. Vittu jo. Tällaisia niinku semifloppeja, mitkä on niinku aika ruotosia, mutta niinku niin, että on niinku huono niinku kippaa flopillekaan, mutta niinku ei mulla oikein tos niinku mitään upsidea, että vaikka mä osun tuon padan, niin en mä hirveen usein ole valueen saamassa ja sit niinku blokkereilla mä voisin lähteä louhiin, jos tota tässä tulee. Joo. Kohta painaa pillit pussiin. Tää vähän näyttää siltä tää toiminta kyllä. Ehkä pitäisi olla ottamatta paskoillakin ennen floppia, niin saattaisi päästä halvemmalla. Koska tohon pitää kuitenkin osuus aika kovaa. Kova tai tarvii niinku käytännössä nuttivaltin veto tai se niin se kutosetti siihen. Kutosetti, että voi olla niinku kovin varma asiasta. No, olisiko se viimeinen, okei, täällä alkaa vielä orbitti kohta, niin. Mutta se alhaalta katsoen vika orbitti. Orbitti tossa, niin tää kuitenkin on taas varmaan vedetty yli 3 tuntia tossa näin, niin kyllä se nyt alkaa pikapuoliin piisata. Ja tänään pelitaso on tänään ollut vähän heitteleväistä sorttia, että tämä on Koivisto tuli ja sekoittava peli. Tuli opettamaan hölmempiä. Ja toteutus on aina se, että mikä niin kuin pitäisi olla tikissä, mutta eihän se aina ole. No. Joo, toi maksetaan mielellään. Oliko toi hyvä turni? No, tuohon pitää silti lyödä, vaikka nyt on niinku aika kuolematon, koska kuitenkin toi on vähän sellainen kortti, että vaikka nyt on five way, niin siitä huolimatta ei tuohon nyt varmaan jengi ihan paskoilla käy louhaseen.
Siis Juhalle jäikö te kokemusta ja ja hyviä tarinoita. Tarinoilla on aina value. Siinä sitten kungikasta. Käydään tuohon sen verran, että varmaan, no joo, kyllä se varmaan tää pöllä tuon maksaisi, mutta ei se varmaan niinku hirveän mielissään kuitenkaan olisi maksanut. Mutta joo, siis noista peleistä, mitä Full Tiltillä pelasi, niin niistä tuli jonkun verran käkeä, mutta sitten kun pelasi muualla vähän sellaisia heikompia veikkoja vastaan, niin siellä sitten pärjäsi ihan ok. Mutta siihen aikaan Full Tiltillä pelasi kaikista parhaat ja kaikista isoimmat pelit. Isommat pelit, että totta kai niitä oli mielenkiintoista pelaa. Mielenkiintoista pelata ja todeta, että itse ei ole ihan kuitenkaan niin kuin itsellä ei ole talenttipiisaa. Talenttipiisaa, että vaikka niin kuin oli tehnyt paljon duunia, niin ei ollut niin kuin siitä huolimatta ei ollut ihan niin kuin ukkojen tasolla, että niinku duunilla pääsee niinku tiettyyn rajaan asti ja sitten jossain vaiheessa tarvitsisi olla jonkun verran talenttiakin siihen, että pärjäisi niinku oikeasti isoja poikia vastaan. Vähän aikainen positio tolle. Seiska, seiska. Tämä on GG tuolta. Tämä painaa kylkeen tuolla. Ja sitten viimeinen käsi siitä. Se oli nopeasti pelattu. No niin, nyt painetaan taas hommat nippuu, pakkaselle jäi. 800 oli lähteessä, nyt kun toi tuosta päivittyy, niin käytännössä breakback tuli turpaa, eli pari sataa vähän nafti. Vähän nafti, sanoisin, että jopa ihan ansaitusti, että ei tuossa nyt kortti ihan kauheasti käynyt, mutta siitä huolimatta siinä ehkä olisi botteja, mitkä olisi voinut pelaa paremmin ja ehkä vähän hankkiutu vaikeuksiin niin kuin turhan takia, varsinkin ne floppia. Ja ne floppia, että kyllä tuosta nyt niin kuin jo hivenen skarpattava edelleen jäi. Että, ei siinä sällit. Palataan asiaan seuraavassa jaksossa. En nyt taas ihan tiedä, että koska tässä palataan askiin, mutta siis koitetaan nyt, saattaa olla, että nopeallakin aikataululla, mutta eipä näistä nouse touhuista aina tiedä, että mikä se tilanne on, mutta GG, ja palaamme astian seuraavassa jaksossa. Liittykää, ellette ole vielä liittynyt tohon Facebookissa, As you can see, on Make Nose Great Again Twitch TV-ryhmä, mihinkä aina tiedotetaan silloin, kun homma on tulilla ja kun tulee uusia noita vieraita tai niinku muuta vastaavaa, niin iskekää tuonne requestia tulemaan, niin päästän kansaa tuonne lavetille. Mutta tämä tällä erää, ja palaamme asiaan seuraavassa numerossa.
Gege.